Moi kaikille ja tervetuloa AIC:n infoiltaan. Tosiaan mun nimi on Katri ja mä oon meidän tämän hallituksen tapahtuma vastaava. Ihana nähdä, että teitä on täällä näin paljon paikalla ja AIC kiinnostaa teitä. Meillä on tänään luvassa, niin kuin ohjelmasta näkyy, niin 2 aivan ihanaa puhujaa, eli Annu Nieminen ja Jukka Lepikkö, jotka tulee kertomaan sijoittamisesta ja yrittämisestä. Ja lisäksi näiden jälkeen niin me esitellään teille vähän lisää AIC:n toimintaa ja meidän hallituspestejä. Varsinkin jos rekry kiinnostaa, niin nämä on teille tosi tärkeitä tietoja. Ja tosiaan Annu on oikein pitkän ja upean uran tehnyt yrittäjä, joka erityisesti tunnetaan The Upright Projectin perustamisesta. Pääsette kohta kuulemaan siitä vähän lisää. Ja tosiaan tämän Annun puheen jälkeen me pidetään tällainen lyhyt Q&A. Niin jos teillä herää mitään kysymyksiä Annulle, niin laittakaa vaan niitä sinne Presemoon. Eli jos tuonne tulee tuo QR-koodi tai sitten teidän tuolla penkkien vieressä on niitä QR-koodeja, niin niiden kautta voi laittaa kysymyksiä tulemaan. Mutta hei, pistetään ilta käyntiin, eli ei muuta kuin tervetuloa lavalle Annu. No niin, moikka kaikki. Onpa mukava olla takaisin täällä rikospaikalla Otaniemessä ja kiva nähdä paljon uusia kasvoja. Kuinka moni teistä on nyt ekan vuoden opiskelija? Okei, mahtavaa. Tosi moni. No niin. Mun nimi on tosiaan Annu. Mä oon yrittäjä, Upright-nimisen yrityksen founderi ja toimitusjohtaja. Ja mun juuret juontaa myöskin tänne Otaniemeen. Opiskelin täällä sellaista mystistä asiaa kuin informaatioverkostot. En tiennyt yhtään, mitä se tarkoittaa, kun tänne päädyin, mutta mun sisko sanoi, kun mulla oli sellainen eksistentiaalinen kriisi ja mietin, että mitä tuntui hirveän isolta lukion jälkeen, että mitä pitäisi elämässä ryhtyä tekemään, niin mun sisko sanoi, että rauhoitu ja tuu Otaniemeen vähän juomaan kaljaa poikien kanssa ja kyllä se siitä. Niin sitten päädyin tänne ja sitten myöhemmin jälkiviisaana voin todeta, että oli oikein hyvä valinta, mutta ehkä siitä kohta lisää. Järjestäjät pyysi mua vastaamaan 2 kysymykseen. Yksi oli, että miten minusta tuli yrittäjä. No niin. Nyt tää heräsi elo uudestaan. Mutta tää kato vilkuttelee punaista. Täällä varmaan tuli No niin. Hyvä. Saatiin tällainen perinteinen piuhallinen versio, joka ei karkaa. Niin tosiaan toinen kysymys, johon pyydettiin vastaamaan, oli, että miten minusta oli yrittäjä, ja toinen oli, että mitä mahdollisia neuvoja mulla olisi, mitä olisin itse halunnut kuulla ekana syksynä Otaniemessä vuosia sitten. Ja yritän nyt vastata näihin molempiin kysymyksiin. Tosiaan meillä on pieni tekninen haaste, klikkeri ei toiminut, joten mulla on tuolla Lauri, niin mä aina välillä saatan niin heilautella käsiä tai jotain Laurille vinkata, kun vaihdetaan sivua, mutta bear with us, tämä toimii kyllä. Hyvä. Mun yrittäjyys oikeastaan ei lähtenyt siitä, että mä olisin päättänyt, että mikä on paras ammatti, että ryhdynpä yrittäjäksi, vaan oikeastaan mut on niin kuin tähän pisteeseen olen päätynyt miettimättä juuri ollenkaan sitä muotoa, että onko se nyt sitten yrittäjä vai pankkiiri vai tutkija vai mikä, vaan oikeastaan vaan jahtaamalla ongelmaa, josta en päässyt eroon millään muulla tavalla kuin perustamalla yrityksen, joka pyrkii ratkomaan sitä ongelmaa. Ja mun aasinsilta tähän iltaan ja sijoittamiseen on varmaan ennen kaikkea se, että pyöritän siis tällä hetkellä yritystä, jonka pääsääntöinen asiakasryhmä, eli mistä meidän voi tulla leivän päällä, niin on sitten tämmöisiä isompia instikkasijoittajia. Ennen kaikkea Euroopassa ja vähän myös Pohjois-Amerikassa ja Aasiassa. Mutta tosiaan tämä ongelma, josta en päässyt eroon. Mä rupesin ajattelemaan lukioikäisenä, mietin koko opiskeluajat Otaniemessä, myöhemmin työelämässä. Ja sitten lopulta, kun mikään mua ei auttanut, niin päätin itse yrittää edes tehdä jotain tälle asialle. Ja se oli se, että huolimatta siitä, että mitä kaikkea upeaa ihmiskunta on keksinyt, mitä kaikkea mieletöntä voi löytää Googlen syövereistä, niin mä olen aivan niin kuin hämmentynyt, miten vaikea on löytää mitään järkevää, oikeasti tiedevetoista tietoa siitä, miten yritykset vaikuttaa ympäröivään maailmaan. Teistä varmaan moni on ehkä sijoittanut jonkin verran ja törmännyt johonkin epämääräisiin maapallosymboleihin jossain Nordnetissa tai muuta. En tiedä, mitä itse olette mieltä, mutta mä en kerta kaikkiaan niin kuin saanut niistä mitään irti ja oikeasti kokenut, että oltaisiin vielä niin kuin tiedon äärellä.
Mä sitten tutustuin aika nopeasti, kun mä lähdin tutkimaan tätä, että mitä tiedetään yritysten vaikutuksesta ympäröivään maailmaan. Mitä siitä seuraa, että semmoinen firma kuin Nokia on olemassa, tai Spotify, tai Tesla, tai Amazon. Miten me oikeasti tiedetään erilaisista vaikutuksista ympäristöön, ihmisten terveyteen, tiedon luomiseen, kaikkeen, millä tavalla yritys voi vaikuttaa ympäröivään maailmaan. Mä sitten pian kuulin CO2-päästöistä. Tämä on se niin kuin pisimmälle viety, ja etenkin silloin vielä, kun mä olin tätä yritystä perustamassa, niin oikeastaan ainoa vähänkään pidemmälle viety tämmöinen tieteenhaara, että ollaan tunnistaa, että yrityksillä on näitä päästöjä ja näitä voi laskea. Mutta aika pian mä huomasin, että nekään ei riitä, kuten me ehkä huomataan seuraavasta esimerkistä. Otetaan tämmöinen ihan simppeli esimerkki, minkä avulla me ymmärretään, minkä takia edes näiden niin kuin CO2-päästöjen ymmärtäminen yksin ei riitä. Katsotaan kahta firmaa, otetaan nyt A ja B, tuommoiset. Ei tässä vaiheessa tiedetä mitään muuta niistä kuin, että tehdään niille molemmille firmoille hyvin tarkka ja huolellinen ja oletaan nyt hetken, että niin sanottu täydellinen hiilidioksidipäästömallinnus. Ja sen mallinnuksen tuloksena me saadaan tietää, että niiden molempien firmojen tämmöiset CO2-ekvivalenttipäästöt on X tonnia. Eli ne siis päästää yhtä paljon päästöjä maailmaan. No voidaanko me tämän perusteella sitten päättää, että ne firmat käytännössä vaikuttaa maailmaan ihan samalla tavalla? Ei ole mitään väliä, kumpaan te sijoitatte tai kumpaan te menette töihin tai kummasta te ostatte tai kumpaa Suomen valtio vaikkapa tukee. Me saadaan kolmas datapiste, joka on se, että mikä näiden firmojen tuote tai palvelu on. Mistä se fyffe tulee sisään ja mitä nämä firmat oikeasti tuottaa. Otetaan tuon yksinkertaisen esimerkki. Taitaa olla projektori pikkasen vinossa, se leikkaa tuolta oikealta, mutta ei se haittaa mitään. Ensimmäisessä esimerkissä tämä firma A, tämän tuote on tämmöinen sokerilimppari, jota ne markkinoi erityisesti nuorille ja lapsille. Ja sitten toisen firman tuote on sitten tämmöinen samalle kohderyhmälle, nuorille ja lapsille, kakkostyypin diabetekseen sairastuneille tämmöinen interventio ja palvelu. Hyvin yksinkertainen esimerkki, mutta toinen tälleen naivisti ajateltuna aiheuttaa yhteiskunnallisesti tunnistettua ongelmaa, joka aiheuttaa paitsi inhimillistä kärsimystä, niin myös yhteiskunnallisia kustannuksia, ja toinen pyrkii ratkaisemaan sitä. No, minua vaivasi tosi kovasti, että meillä ei ollut mitään tapaa ymmärtää paremmin näiden CO2-päästöjen ulkopuolella ja niin kuin laajemmin sitä kokonaisvaltaista arvonluontia ja mitä erilaisista liiketoiminnoista seuraa. Mä olisin halunnut huomioida tämän esimerkiksi omassa sijoittamisessani ja työpaikan valinnassa ja niin edespäin. No, mä asetin sitten tämmöisen tavoitteen, mä hyppään tässä nyt muutaman isonkin kehityssuunnan yli, juttelin paljon viisaille ihmisille sekä akatemiasta, kävin vähän maailmalla parissa yliopistossa juttelemassa, että onko jossain mittailtu tällaista ja mitä tämä oikeastaan tarvitaan. Juttelin ammattilaissijoittajille, mitä on saatavilla, mitä ei ole saatavilla. Mä asetin sellaisen tavoitteen, että mitä pitäisi saada aikaan on vertailukelpoista, tieteeseen perustuvaa. Miksi siis vertailukelpoista? Sen takia, että jos meillä on vain joku pitkä narratiivi vaikka Nokiasta, niin se ei vielä kerro meille juuri mitään, miten se vertautuu vaikkapa nyt sitten Siemensiin tai Huaweihin tai mihin tahansa. Tieteeseen perustavaa, koska mä koin, että tieteen rooli tässä datassa, mitä mä pystyin hankkimaan, oli vielä huomattavan liian pieni suhteessa siihen, että mikä tieteen rooli on sitten käytännössä näistä asioista tietämisessä. Jotain sellaista, joka kertoo sekä niin sanotusti miinuksista että plussista. Sekä niistä päästöistä, joita aiheutuu, että toisaalta siitä syystä, miksi firma on olemassa. Eli esimerkiksi tuon äskeisen esimerkin mukaan siitä sokerilimpparista tai siitä diabetespalvelusta. Ja sitten vielä semmoinen, ettei taas liian helppoa, niin vielä semmoinen vaatimus, että tämän pitäisi olla avoimesti kaikille saatavilla. Mä menin sitten tämän ongelmani kanssa, kun mä olen määritellyt, että tämä olisi nyt se MVP, mitä pitäisi jollain tavalla olla niin kuin kapitalistisen systeemin käytettävissä. Ja kävin sitten juttelemassa muutamalle kokeneemmalle tieteenharjoittajalle, että mitä olette mieltä parille yrittäjälle ja erilaisille johtajille ja muille tyypeille. Ja kaikki se tuumasi, että tämä on varmaan niin kuin käytännössä mahdotonta ja luetteli paljon syitä, miksi näin olisi ja miksi tällaista ei voi tehdä. Lähdettiin kuitenkin sinnikkäästi sitten tätä ajamaan eteenpäin porukalla, en suinkaan yksin, vaan lähdin sitten rekryymään ja etsimään, missä olisi parhaita datatieteilijöitä ja matemaatikkoja ja kaikkea muuta, mitä tarvittiin tähän impactitieteilijöitä ja luonnontieteilijöitä, me tarvittaisiin tämmöisen mallin rakentamiseen ja olen ollut tosi onnekas ja saanut tähän ympärille ison joukon mahtavia tyyppejä. Yksi niistä on tosiaan AIC:n oma Lauri, joka on tuolla aloittanut meillä vähän ei ihan siellä alkumetreillä, vähän tässä tuoreempana tulokkaana. Lähdettiin tosiaan rakentamaan näytävää Laurista seuraavaa sivua. Emme tässä nyt
Uprightin mallin syövereihin syvemmälle, koska tänään lupasin antaa myös niitä oppeja, mutta lyhyesti sanottuna lähdettiin rakentamaan tällaista mallia, joka on nyt Euroopan tai oikeastaan maailman suurin tämmöinen kvantitatiivinen nettoimpaktimalli. Eli käytännössä pyöritetään tietokantaa, missä on 30 000 firmaa, mitataan yritysten vaikutuksia ympäristöön, ihmisten terveyteen, tiedonluontiin ja yhteiskuntaan laajemmin, mukaan lukien myös sellaisia asioita kuin työpaikat ja verot ja yhteiskunnan infrastruktuuriin kontribuoiminen. Miltä tämä näyttää nykyään? Ehkä paremmin kuin tästä kuvasta saatte vielä tuosta seuraavasta vähän otetta. Eli tässä on käytännössä tällä hetkellä siis pidetään yllä tämmöistä maailman laajinta avointa tietokantaa tälle tiedolle. Minkä takia ja miksi se oli siellä osana sitä mun obsessiota ja tavoitetta itselleni alusta lähtien, niin liittyy paljon siihen, että koen, että tämä asia voi muuttua vaan, jos kellä tahansa meistä, jotka kävellään tuolla kadulla tai sijoitetaan jotain pieniäkin sijoitusvarallisuuksia tai ostetaan kaupasta ruokaa tai haetaan kesätöihin johonkin firmaan, niin meillä pitää olla pääsy parhaan mahdollisen tiedon äärelle. Näytä Lauri vaikka vielä seuraava, tässä on nyt konkreettinen Teslan profiili. Eli pyritään hahmottamaan kiihkottomasti ja ottamatta vielä tässä vaiheessa mitään sen enempää kantaa, että kenen tähän tulisi sijoittaa täällä sijoittamaan. Pyritään vaan hahmottamaan, että mitä erilaisia negatiivisia ja positiivisia vaikutuksia Teslalla on ympäröivään maailmaan, mitä tiede siitä tuumaa ja sallia sitten käyttäjien kliksutella pidemmälle. Mutta hyvä. Siirrytään niihin oppeihin. Tosiaan minulta kysyttiin tämmöinen kysymys, että jos voisin jakaa sellaisia asioita, mitä itse olisin halunnut tietää, kun aloitin Aallossa. Mä ehkä tuossa alussa jo spoilasin, että kun mä aloitin Aallossa, mä en tullut minkään suuren sellaisen tarkan elämän suunnitelman kanssa, vaan oikeastaan vähän niin kuin hengittelemään ja miettimään, mitä tässä elämässä oikeastaan nyt haluakaan tehdä. Oli niin kuin, avoimin mielin. Ja jos mä nyt jälkiviisaana mietin, että mitä sellaista olisin halunnut silloin kuulla, joka olisi ehkä säästänyt minulta jossain vaiheessa jotain stressiä, ehkä jotain turhia paineita, mitä esimerkiksi opiskeluaikana koin. Toivottavasti teistä vielä moni ei ole tässä fuksiviikkojen aikana tai ekojen viikon aikana vielä hirveästi stressaillut, mutta semmoistakin saattaa tulla vastaan. Niin, 4 konkreettista oppia. Niistä ensimmäinen liittyy tällaiseen, että multa usein kysytään, että sä oot nyt perustanut tällaisen niin sanotun impact-startupin, että mäkin haluan vaikuttaa isoihin juttuihin, että mitä mun tulisi tehdä. Ja mulle myös paljon, kun ihmiset hakee meille töihin, niin monet sanoo, että hei, mä haluan Uprightin töihin, kun mä kans tosi paljon mietin tätä niin kuin kapitalismin isoa murrosta ja mitä kaikkea pitäisi tapahtua. Ja vaikka se on tosi kiva juttu ja mä mielellään juttelen niistä aiheista ja se on totta kai aina tosi positiivista, että on niin kuin kuriositeettia isoihin asioihin, niin kuitenkin viime kädessä, jos haluaa oikeasti vaikuttaa tähän maailmaan, niin pitää uskaltaa, jos haluaa vaikuttaa isoihin asioihin, pitää uskaltaa tehdä pieniä asioita. Mä kutsun näitä nyt käsityöläistaidoksi, ja tämä on myös sellainen termi, jota me käytetään Uprightilla aika usein, tarkoittamaan sitä, että jotta sä voit oikeasti auttaa sitä hanketta tai sitä asiaa, mihin sä itse uskot eteenpäin, niin sulla pitää olla jotenkin konkreettisesti joku kynä tai vasara tai saha pysyä kädessä. Joku voi yrityskontekstissa vaikka olla tosi hyvä myymään. Joku toinen voi olla aivan törkeän hyvä piirtämään jotain visuaaleja. Joku kolmas koodaa tosi hyvin. Mutta käytännössä niin kun, mitä mä oon tästä elämän varrella oppinut on se, että mitä enemmän hankkii tällaisia ihan konkreettisia, uskaltaa ottaa kynän käteen, uskaltaa katsoa sitä Exceliä, uskaltaa katsoa sitä koodia, vaikka ei olisi porukan paras koodia, vaikka ei se saisi koodata juuri ollenkaan, niin uskaltaa lähteä oikeasti tutkimaan, pistää kädet saveen, niin se korreloi kaikkein parhaiten sen kanssa, että oikeasti pystyy myös vaikuttamaan asioihin. Mä kirjoitin tuohon, että tee ja älä tyydy arvostelemaan ulkopuolelta. Ehkä sellainen, niin kuin, mitä itse joskus opiskeluaikana niin hirveästi pyydettiin, että arvioi sitä ja ajattele tätä, niin ehkä se semmoinen mindsetti, jolla mä oon huomannut, että pärjää hyvin elämässä, on se, että sen sijaan, että kirjoitat sitä elokuvakritiikkiä, niin tehkääpä itse vaikka yksi minileffa. Siinä opitte varmasti ihan valtavasti tosi paljon enemmän. Ja ehkä ennen kaikkea monille sellaisille, jotka ajattelee, että no mä en ole matikassa kaikkein paras, niin mä jätän nuo numerot muille. Niin tätä vastaan haluan silleen lempeästi varoittaa, että
että älkää pelätkö numeroita. Vaikka joku muu ymmärtäisi niitä teitä paremmin, niin teidän kannattaa silti ymmärtää niitä niin hyvin kuin te itse pystytte ymmärtämään. Ja sama pätee koodiin. Vaikka te ette olisi teekkareita tai ylipäänsä tietoteknisesti suuntautuneita, niin semmoinen ihan alkeellinenkin ymmärrys koodista jo erottaa teidät koko siitä isosta massasta, joka ei missään vaiheessa uskalla katsoakaan sinne, eikä välttämättä pysty silloin edes johtaa semmoisten asioiden kehittämistä. Hyvä, mennään eteenpäin. Joo. Kun mä opiskelin Aallossa ja paljon jo sitä ennen, joskus lukiossa ja mitä liian, niin aika monesti ihminen kysyi, että no, mikä susta tulee isona ja mikä sä haluat olla. Ja pikkuhiljaa alkoi niin muodostua omankin päähän sellainen käsitys, että tällaiseen asiaan pitäisi olla joku vastaus. Ja varmaan moni teistä on jo vaikka nyt opiskelupaikkaa valitessa, niin pohdiskellut paljon tämmöisiä asioita. Ehkä moni kokee jo nyt tehneensä jotain valintoja, kun on vaikka täällä. Mun niin kun tärkein oppi tähän liittyy, että se kysymys siitä, että mikä haluat olla, on viime kädessä aika turha. Ja se paljon parempi kysymys, joka ohjaa elämässä eteenpäin, on se, että mitä haluat antaa ympäröivälle maailmalle. Ihan konkreettisesti mä itse vaikka mä niin kuin ensimmäistä 20 vuotta elämästä tein klassista musiikkia, ja se oli kaikki, mitä mä halusin tehdä, ja mulla oli identiteettikriisi. Mä tänne Otaniemeen tulin, onko nyt sitten joku teekkari, ja mihin niin kuin lokeroon mä sitten laittaa. Ja mä haluaisin sanoa sille 19-vuotiaalle Annulle, että nämä ajatukset on miten sanoisin, ne ei ole niin oleellisia kuin miltä ne tuntuu just siinä hetkessä. Mutta sen sijaan kun rupeaa miettimään, että miten mä oikeasti haluan antaa tälle ympäröivälle maailmalle, mistä mä oon huolestunut, mihin mä haluan vaikuttaa, mitä asiaa mä haluan parantaa, mitä mä haluan kehittää, niin se on käytännössä vienyt mua eteenpäin huomattavasti tehokkaammin. Tuossa on vähän tämmöinen provo tuossa alhaalla. Mä mietin, että onko tämä nyt ihan ok sanoa ensimmäisen vuoden opiskelijalle näin, mutta jossain vaiheessa kannattaa myös uskaltaa lopettaa se fokuksen pitäminen siinä, miten minä kehitän itseäni. Meillä on nykyyhteiskunnassa usein tapana ajatella, että miten sinusta tulee paras versio itsestäsi, ja sitten vielä keski-ikäisenä hinkataan triathlonitaitoja ja artesaanikahvin tekemistaitoja ja fiksipyörien pyöritystä ja kaikkea. Ja se voi totta kai tuoda paljon iloa, ja siinä ei ole mitään vikaa. Mutta jossain vaiheessa mä oon huomannut, että myös auttaa hirveästi, ja ihminen muuttuu vapautuneemmaksi ja onnellisemmaksi, ja ehkä siinä sivussa myös oppii eniten, kun alkaakin keskittyä siihen, että miten voisi kontribuoida ympärilleen. Se on usein myös ihan hauska tapa sitten siinä salaa vähän oppia. Itse kun lähdin ratkaisemaan tätä ongelmaa, voin sanoa, että olen oppinut uprightia pyörittäessä enemmän kuin mistään muusta aikaisemmin ihan silleen vahingossa ja välttämättä, enkä ole voinut sitä oppimista oikeastaan edes estää. Jep. Tämäkin on sellainen mietin, että onko tämä vähän provo, saako tällä tavalla sanoa, mutta mä itse muistan Aallossa, kun oli kaiken maailman sellaisia, oli niinku peruskursseja tai matikkaa, tietotekniikkaa, tietorakenteen algoritmit, ja sitten oli niinku vino-pino kaiken näköisiä soveltavia kursseja. Mä kävin siis yhden kurssin, muistaakseni tokana opiskeluvuotena, jonka nimi oli Managing Across Cultures, joka puhui siis siitä, se oli musta hirveän kiinnostava ajatus, että miten eri kulttuureista tulevat ihmiset, puhuttiin siis lähinnä tämmöisistä geografisista, eri puolet maailmaa tulevat ihmiset voi tehdä yhdessä asioita. Meitä oli siellä kurssilla varmaan niin kuin noin 120 oppilasta, jotka ei ole koskaan ollut yhtään missään töissä. Ja siellä opetti 3 ihmistä, jotka ei nekään ole ollut yliopiston ulkopuolella ollut koskaan niin kuin varsinaisesti siitä asiasta, mistä he puhuivat niin töissä. Ja sitten me niin kuin puheltiin niin kuin yhdessä tämmöisestä soveltamisesta, missä vähän niin kuin sokea talutti sokeaa. Ja se oli ihan niin kuin kiinnostava aihe, mutta myöhemmin minua on hymyilyttänyt se kurssi ja sen sisältö. Ja mä sitten mietin, että tästä kurssista ei niin kuin sinänsä konkreettisena oppina ehkä jäänyt ihan hirveästi muuta kuin tämä hauska muisto mieleen. Ja mietin, että mitä mulle ihan oikeasti, mistä sitten on jäänyt jotain niin kouriin tuntuvaa. Niin mulle itselleni vaikka henkilökohtaisesti klassisen musiikin treenaaminen on ollut sellainen ikään kuin puhdas perustaito, mistä mä oon oppinut vaikka tietynlaista itsevarmuutta, henkistä kanttia, esiintymistaitoja ja niin edespäin, mitä mä en voisi mitenkään vaihtaa mihinkään muuhun. Matikka on sellainen asia, joka on opettanut mulle loogista, systemaattista ajattelua, ja sitä on vaikea välillä selittää, me välttämättä Fourier-muunnoksia tee aamusta iltaan, mutta joka jollain tavalla on niin kuin läsnä kaikessa, mitä mä teen koko ajan. Myös vaikka ne kirjoitut tietorakenteet on sellainen asia, jotka niin abstraktina ajattelun mallina auttaa mua ratkaisee tosi paljon ongelmia joka päivä. Mä haluankin rohkaista teitä siihen, että älkää vielä stressatko, me vaan Laura takaisin sen kolmosen, että älkää vielä stressatko liikaa sitä niin kuin
soveltamista, että mitä mä teen tällä, minkä niin kuin polun mä valitsen nyt vaikka täällä Aallossa nyt tähän liittyen, vaan uskaltakaa opiskella niitä perustieteitä ja perustaitoja. Olkoon se sitten matikkaa, kieliä, koodaamista. Jollekin teistä se voi olla sitä klassista musaa tai jotain ihan muuta, mutta tällaisia tietynlaisia niin kuin ns-puhtaita taitoja. Älkääkä vielä stressatko, että onko se niin kuin, tämän soveltaminen ICT-alalla tuolla ja täällä, koska se soveltaminen tulee kyllä siellä työelämässä väkisinkin. Mutta mitä paremmin te olette saaneet niitä perustaitoja haltuun, niin sitä paremmat eväät teillä on sitten oppia se soveltamista myöhemmin. Hyvä. On tullut aika viimeisen opin. Mä luen itsekin, mitä mä olen sen kirjoittanut. Joo. Tämä ehkä vähän liittyy siihen, että mikä sinä haluat olla. Ihan oikeasti kannattaa niin paljon kuin vaan ikinä pystyy, niin päästämään irti siitä ajatuksesta, että pitäisi tietää, että haluuko olla pankkiiri vai tutkija vai yrittäjä vai ammattilaissijoittaja vai mikä. Ja sen sijaan niin kuin tutkia itseään, että mitkä on sellaisia sisältöjä, mitkä oikeasti saa sut syttymään. Mitkä on sellaisia konkreettisia niin kuin aihioita, joita ajatellessa niin sä unohdat ajantajun ja sua aidosti kiinnostaa, että sä googlailet niin kuin vapaa-ajalla iltaisin. Koska ainoastaan, viime kädessä se ainoa milloin väliä on se sisältö, mihin sä aiot vaikuttaa. Se, että jos sä aluksi sitten meet johonkin, sanotaan, että sä et löydä heti juuri niin kuin sopivaa positiota, meet sitten joku minkä tahansa harjoittelijaksi johonkin organisaatioon, jos sä rupeat sitä kyseistä sisältöä oppimaan paremmin ja paremmin, niin se muoto kyllä aina seuraa perästä. Mä en esimerkiksi lainkaan tiennyt, että mä haluan olla yrittäjä, enkä mä oikeastaan missään vasta hirveästi valinnutkaan, mutta mä tiesin, että mä haluan ratkaista tämän ongelman. Ja mä lähdin melkein pois sulkumekanismiin. Mä katsoin, että akatemia mä oon liian kärsimätön siihen, että tämä ei heitä ratkaista tätä ongelmaa ennen kuin meillä ei ole enää maapalloa, mitä pelastaa. Ja sitten non-profitti ja muita lähdin oikeastaan vaan niin sulkemaan pois, ja mä päädyin, että okei, mä oon ihminen, jolla on tämmöinen Oy käsissään. Nyt mä oon sitten yrittäjä. Mutta aidosti niin kuin, antakaa itsenne, niin kuin, antakaa aivonne etsiä niitä juttuja, mitkä sytyttää, ehkä tutkailemalla erilaisia kursseja ja tekemällä erilaisia miteliä töitä opintojen ohella ja muuta, mistä voitte saada sytykkeitä siihen, että mikä on se sisältö, joka saa teidät syttymään. Koska viime kädessä voi tulla todella briljantiksi vaan sellaisessa asiassa, jota kohtaan kokee suurta paloa, ja sen takia teillä riittää kärsivällisyyttä ja takapuolilihaksia perehtyä siihen enemmän kuin ehkä kellään muulla. Semmoista. En tiedä millä tavalla tälleen niin kuin tämmöisen fuksiviikon vai mitkä teidän tätä ekojen vuosikurssilaisten viikkojen, miksi sitä nimitetään. En tiedä millä tavalla näiden viikkojen aikana tarttuu tällaisia viisasteluja päähän, mutta tässä mun opit tällä erää ja sanon tässä vaiheessa kiitoksia. Okei, eli seuraavaksi tosiaan pienen kysymyssession vuoro. Kiitos tosi informatiivisesta puheesta. Sori, mä en tiedä, että mut jäädättänyt, mä karkasin. Meidän yleisö pääsee vähän hiilostamaan sua tässä nyt vielä. Niin tosiaan voitte laittaa sinne niitä kysymyksiä, ihan mitä tulee mieleen, niin me kysytään niitä sitten tässä Annulta. Okei, aloitetaan tämmöisellä kysymyksellä, että mikä on ollut sun yrittäjäuran suurin haaste? Suurin haaste. No kyllä vaan rehellisesti sanottuna ehkä suurin niin oli se ihan vaan se uskallus lähteä ylipäänsä yrittämään. Lähteä ylipäänsä niin perustamaan yritys semmoisen niin ongelman, joka on niin vaikea, että ei mulla ole mitään hajua, että miten se ratkaistaan ja että onnistuuko siinä millään tavalla. Ehkä se oli semmoinen, niin kuin, ja sitten kanssa niin henkinen rohkeuden kerääminen siihen, että lähtee niin all in, uskaltaa laittaa oman ekon peliin ja on valmis myös epäonnistumaan, niin se oli varmaan kyllä siinä alussa niin kuin suurin semmoinen niin kuin henkinen järkäle, josta piti päästä yli. Mikä auttoi sua pääsemään niistä yli? Anteeksi? Mikä auttoi sua pääsemään näistä yli? Mikä auttoi? Hyvä kysymys. Ehkä se oli sitten se, että mä en kerta kaikkiaan päässyt tuosta ongelmasta eroon. Ennen kuin mä perustin firman, mä lähdin sitten, halusin pitää huoleen, ettei ole liian tämmöinen niin kuin suomalainen tai pohjoismainen perspektiivi tähän ongelmaan. Mä vietin yhden kevään sitten Piilaaksossa ja siellä mä vähän niin kuin toivoin sinne lähtiessä, että ehkä mä löydän, ehkä mä pääsen eroon tästä ongelmasta, löydän jonkun muun ongelman. Mutta
sit tavallaan mä tajusin, että ei tästä niinku, mä en päästä tästä ongelmasta eroon, mua vaivaa tää niin paljon, ja sitten kun mä vaahtoon tästä, niin mä saan muitakin ihmisiä huolestuneeksi tästä, että nyt tällä on vaan pakko tehdä jotain, niin sillä tiellä. Sä oot nyt kertonut meille tosi paljon tästä sun yrittäjyyspuolesta, niin yleisöä kiinnostaa kuulla, että ootko sä ollut tavallisissa töissä ja missä? Joo. Riippuu mitä tarvitaan tavallisilla töillä. Mä oon ollut kaupan kassalla lukioaikana, mä oon ollut vaatekaupassa töissä, sitten mä oon ollut tuommoisessa tutkimuslaitoksessa Otaniemessä, ja sitten mä oon ollut myös aika paljon kurssiassarina ihan opiskeluaikana. Mä olin myös Otaniemessä, oli silloin semmoinen tosi kolea lehti, joka oli Polyteekkari, mä olin sen toimituksessa toimittajana ja kolumnistina. Ja sitten jos ajatellaan tavallisuus sitten taas tämmöisenä niinku, palkkatyöläisenä sitten niinku ihan tälleen NS-aikuisten töissä täyspäiväisesti, niin sitten mä olin myös sellaisessa McKinsey-nimisessä konsulttitoimistossa jotain vuosia valmistumisen jälkeen. Reissasin tuolla Pohjois-Amerikassa ja muualla sitten esittämässä tärkeää ihmistä strategisissa projekteissa. Mahtavaa, kiitos. Oliko ne oikeat töitä? En tiedä. Onhan ne. Kun tämä vastuullisuusteema nyt on tosi paljon esillä kaikkialla, niin olisiko sulla jotain, mutta siitä on vaikea löytää kuitenkin tietoa ja oppia, niin olisiko sulla jotain esimerkiksi kirjasuosituksia vastuullisuuteen ja nettoimpaktiin liittyen? Kirja, oi ihan mahtavaa. Itse asiassa tämä on tosi hyvä kysymys. Mä oon pitkään miettinyt, että mikä niin kuin, on aika paljon erilaisia niin kuin bisneskirjoja, mitä on helppo suositella erilaisia firman perustamiseen alkuun tai muuhun. Mutta suoraan sanottuna tämä koko niin kuin kysymys tästä vaikutuksellisesta, mikä nyt ikinä onkaan vastuullisuus, hype ja aalto ja kaikki muu, niin se on ehkä vielä niin silleen jotenkin, musta nyt ihmiskunta ei ole vielä oikein hogannut, mikä juttu tämä on. Mä en ole löytänyt itse mitään ihan suurta niin kuin mestariteosta. Totta kai on paljon kaikkea niin kuin kiinnostavaa musta on lueskella, niin kuin, no, jos katsotaan ihan isossa kuvassa erilaisten tutkijoiden papereita vaikka ilmastonmuutoksesta ja jostain niin kuin 70-80-luvulta. Se on, niin kuin, antaa hyvin perspektiiviä siihen, että mitä vaikka on tapahtumassa. Mutta ehkä enemmän tähän, niin kuin, jos ajatellaan sit tätä niin kuin firmamaailman murrosta ja vaikka sijoittamista tapahtuvaa murrosta, niin mä en ole kyllä nähnyt vielä mitään hirveän hyvää opusta. Ja musta tuntuu, että se liittyy siihen, että meillä ei oikein ole vielä globaalia konsensusta siitä, että mitä edes tarkoittaa vastuullinen liiketoiminta. Mitä tarkoittaa, että joku firma on niin kuin hyvä. Ja musta tuntuu, että sitä vähän melkein niin kuin, jopa tuolla EUn suunnalla, mihin olen tällä hetkellä työni puolesta, saan kunnian olla paljon yhteyksissä. EUhan reguloi nyt siis voimakkaasti sekä sijoittamista että liiketoimintaa ja kaikenlaista. Niin musta tuntuu, että sielläkin vähän, joskus tuntuu jopa, että vähän vältellään siihen määrittelemään menemistä ja toivotaan, että päästäisiin tästä eteenpäin ilman, että on tarvinnut oikeastaan määritellä, että mistä puhutaan. Okei, kiitos. Eli ei mitään ihan suoraa Mun täytyy miettiä ja palata tähän, olisiko nyt oikeasti joku opus, jota kehtäisi silleen, mutta mä en halua antaa mitään niin huonoa kirjaesimerkkiä. Täällä on, niin menisi hukkaan sit monilta tunteja. Mun pitää palata tähän. Kiitos. No nyt kun sä mainitsit tuossa, että esimerkiksi just EU:ssa ei välttämättä ehkä puhuta noista asioista ja näin, niin mitkä sun mielestä on niinku suurimpia tätä vastuullista kehitystä hidastavia asioita tai voimia yritysmaailmassa? Saa olla myöskin muualta kuin yritysmaailmasta. Joo. No ehkä yritysmaailmassa moni saattaa ajatella, että jotenkin on semmoinen, niin kuin, no en tiedä onko enää, mutta ainakin pari vuotta sitten tuntui, että oli voimakas ajatus, että kun ne yritysjohtajat vaan tajuais. Mä en ole niin kuin tavannut vielä yhtäkään yritysjohtajaa, joka mieluummin pyörittäisi niin kuin nettonegatiivista kuin nettopositiivista firmaa, joka mieluummin jotenkin niin kuin tuhoaisi enemmän arvoa kuin loisi. Se on ihan niin kuin ihmisluonteen vastaista. Ja musta tuntuu, että niin isossa kuvassa, mitä puhutaan siitä mainstream-jengistä, vaikka eurooppalaisten yhtiöiden johtoa, niin sinänsä niin kuin halu niin kuin tehdä asioille paljonkin, niin on niin kuin, halu tehdä hyviä asioita on tosi runsasta. Ehkä pari asiaa, joita voisin nimetä semmoista blokkeriksi. Yksi on tämä niin kuin raportointihumppa, eli käytännössä siis se, että ihan se määrä resursseja, mikä yrityksiltä menee, ja se on vasta alkamassa ikävä kyllä, niin kuin resursseja tiettyjen niin kuin, ei välttämättä edes niin suurempien vaikutusten, vaan erilaisten niin kuin nippelien raportoimiseen, niin alkaa olla niin valtavaa, että se vie fokusta siltä varsinaiselta esimerkiksi ydinliiketoiminnan isoimpien vaikutusten parantamiselta. Se on ehkä semmoinen blokkeri, josta olen vähän huolissani ja pyrin osaltani sitä keskustelua käymään vaikka sinne EU-suuntaan, että otettaisiin huomioon regulaatiossa se, että sen niin kuin, niitä raportteja kirjoittamalla se impact ei vielä parane mihinkään yhdestäkään fundista tai firmasta.
Sitten ehkä toisena on sellainen jonkinlainen semmoinen, niin kuin, on ehkä tässä kuitenkin vähän vielä semmoista, kaikki voi olla vihreitä, niin kuin sumua ilmassa. Se, kun lähdettiin tähän hommaan, ja varmaan siinä on niin hyvä ajatus ollut se taustalla, että ei saa olla liian jotenkin tuomiopäivän meininki tai muuten kaikki lamaantuu, niin sitten on lähdetty semmoiseen, että hei, sunkin yritys voi olla vihreä, se on helppoa. Niin kuin faktahan on se, että lähes jokainen toimiala tulee kohtaamaan isoja muutoksia, ja kaikki ei tule tulemaan, kaikki firmat tai edes kaikki toimialat ei tule tulemaan näistä muutoksista ulos voittajina. Ja tämän asian niin kuin ehkä tajuamisessa on vielä sellaisia, se on niin kivuliasta, että sitä ei ehkä vielä ihan täysin haluta tajuta. Mutta tässä on nyt tämmöinen mielenkiintoinen dialogi muun muassa IPCC:n ja tutkijoiden ja sitten niin kuin firmojen välillä. Uskon, että muutoksia tapahtuu aika paljon tässä ihan seuraavan parin vuoden sisällä. Kiitos. Mennään sitten seuraavaksi vähän yleisimpiin vinkkeihin ja kysymyksiin. Mistä taidoista uskot olevan eniten kysyntää työelämässä tulevaisuudessa? Mistä taidoista? No, en tiedä, onko tämä joku ihan jäätävä klisee, mutta vastaan niin rehellisesti, mikä tulee ekana mieleen, niin tietyllä tavalla sellainen niin kuin metataito, siis se, että osaa oppia asioita, osaa päästää irti käsityksistä, joita on aikaisemmin pitänyt oikeina ja osaa niin kuin uudelleen kirjoittaa omalle kovalevylle juttuja, niin se on kyllä semmoinen, niin kuin, ainakin itse näen omassa työssä ja meidän firman työssä niin kuin ihan yli kaikkien niin roolien, puhutaan sitten data scientista tai koodaajista tai meidän myyjistä tai mistä tahansa tieteilijöistä, niin tuntuu, että se kaikkein tärkein taito on niin kuin osata oppia. Ja toi tietenkin edellyttää sitä, että pitää omista aivoistaan huolta ja pitää omasta motivaatiostaan huolta, koska se niin kuin tiedon määrä ei mihinkään vähene tästä, se vaan niin kuin paisuu ja suurin osa siitä tiedosta on milloin minkäkinlaista tauhkaa. Eli se, että jotenkin pitää omista aivoistaan huolta, jotta on semmoinen jatkuva kyky osaa oppia. No, minkä alan sä opiskelisit nyt, jos sä voisit? Minkä alan? Alaa, okei. Okay. No, jos mä täydentäisin ihan puhtaasti vaan niin kuin omasta näkökulmasta, toki niin kuin ehkä tällainen ensin vähän niin kuin tällainen tylsempi vastaus, niin kyllä mä niin kuin noihin ilmastojuttuihin mä silloin jonkin verran otan ihmisiä jotain niitä katsoa, mutta kyllä mä haluaisin vielä niin kuin syvemmän ymmärryksen niistä. Itse helpottaisi mun työssä. Mutta ehkä sitten toisaalta myös jotain niin kuin ihan muuta. Et jos olisi vaikka oikeasti kouluttautunut esimerkiksi tanssijaksi, niin se voisi olla silleen tosi cool, koska siinä olisi varmaan saanut niin kuin oman pään hallinnalle ihan toisenlaisia työkaluja kuin mitä mulla vaikka nyt on käytössä. Et mulla on tällaiset insinöörin, yrittäjän, bisnestyypin, sitten toisaalta sen glasari-musiikkitaustan niin kuin tausta, mutta se voisi ehkä lisätä jotain ihan muuta, että vaikka silleen voisi olla jotain sellaisia hyviä trikkejä sit oman kehon kautta saada jotain ekstra voimia, jos tarvii. Okei, kiitos paljon. Tämä ei ehkä ole oikea vastaus Aallos, mä en tiedä. Ei, se oli tosi hyvä vastaus. Meillä on valitettavasti nyt aika lopussa. Kiitos sun arvokkaista vinkkeistä ja hyvistä vastauksista. Niin pidetään nyt 10 minuutin tauko. Jos on oma lasi ja viinilasi, jos on tyhjä, niin voi käydä täydentämässä tuolla tämän tauon aikana. Ja 10 ylite jatketaan tässä sitten. Kiitos. Elikkäs seuraavaksi me voitaisiin pyytää lavalle Jukka Lepikkä, joka on tosiaan ammattisijoittaja ja treidaaja. Ja saattaa olla teille tuttu esimerkiksi, jos olette katsonut Nordnetin Traders Clubia, tai sitten jos olette kuunnelleet esimerkiksi Mimmit sijoittaa viimeisimmän jakson, niin hän oli siellä vieraana. Ja tosiaan saatte kuulla vähän lisää sijoittamisen teknisestä puolesta ja ihan treidaamisesta ja ehkä vähän niiden erosta. Eli eipä muuta kuin tervetuloa lavalle Jukka. Kiitoksia Katrille ja hienoa olla täällä puhumassa opiskelijoille, palata vähän sinne omillekin juurille. Eli mullakin juuret juontaa tosiaankin Helsingin kauppakorkeeseen, joka silloin vielä oli tuolla Runebergin kadulla, mutta olisin täällä teidän penkillä, jos mentäisiin vuodessa taaksepäin tuonne vuoteen 2009. Ja voisin kertoa vähän enemmänkin itsestäni teille, mutta mä kysyn eka teiltä pari kysymystä. Eli oletteko joskus sijoittaneet tai onko teillä tällä hetkellä sijoituksia? Jos näin on, niin käsi ylös. Loistavaa. Ja sitten jos jaetaan sijoittajia 3 eri luokkaan, eli puhutaan indeksisijoittamisesta, osakepoiminnasta ja treidaamisesta, niin mihin näihin 3 luokkaan
kuuluisit itse eniten tai mieltäisit itsesi eniten kuuluvan. Ja lähdetään sieltä indeksisijoittamisesta. Ja sitten osakepoimijat. Ja löytyykö yhtään treidaajia? Ei vielä, mutta kohta voi löytyä. Ja tosiaankin mulla oli tarkoituksena pikkasen puhua tänään siitä, että mikä erottaa treidaamisen siitä tavallisesta sijoittamisesta ja mikä liikuttaa osakemarkkinoita lyhyellä aikavälillä, koska se kaikki aina mietityttää, että minkä takia joku osake meni ylös tänään, minkä takia Tesla nousi eilen 10%, tai minkä takia indeksit on laskenut nyt tyyliin 2 viikkoa hypoteettisesti. Puhutaan semmoista asioista tänään. Mutta lähdetään sieltä mun juurista. Mä oon ollut aika yrittelijäs itsekin. Annun tarina oli tosi mielenkiintoinen ja ajatuksia herättävä. Mä oon ekan yrityksen perustanut 13-vuotiaana ja se liittyi silloin nettisivujen koodaamiseen. Se oli niin kuin uusi juttu silloin, puhutaan vuodesta 2000 silloin. Ja oikeastaan siitä kertyneen varoilla ostin jossain vaiheessa omistusasunnon. Ja sitten ennen kuin lähdin kouluun, niin sain idean, että ei vitsi, mä pidän välivuoden muuta Barcelonaan ja nautin siellä espanjalaisesta elämästä samaan aikaan, kun luen Kauppiksen pääsykokeisiin. Ja tässä vaiheessa eletään vuotta 2007, mä en tiedä sijoittamista mitään, ja tulee jonkun verran rahaa tilille siitä, kun myin sen omistusasunnon, josta sai sitten kertyneiden säästöjen, mitä siellä oli käytetty, niin pikkasen voittoakin. Ja mitä siinä vaiheessa tämmöinen sopivan rahanahne ihminen tekee, niin tietysti miettii, että miten ne saa tuottamaan. Eli sijoitetaan. Ja kävelen pankkiin sijoitusneuvojan pakeille ja hän tietysti kysyy, että laitetaanko siihen matalariskiseen ja matalatuottoiseen vai korkeariskiseen ja korkeatuottoiseen. Yllättäen vastaus on se, että se korkeatuottoinen ja korkeariskinen. Ja tosiaankin kun on kesäkuu 2007, niin osun aika tarkkuudella sinne markkinan huippuun ennen finanssikriisiä, ja osakemarkkina lähteekin laskemaan. Ja kuten mainitsin, mä en tiennyt sijoittamista tässä vaiheessa mitään. Mä olin ollut vaan niin kuin yrittäjä IT-alalla, ja siten tämä mun ajoittaminen ja sen huono osuminen niin on enemmänkin ehkä vaan sattumaa. Mutta se sai mut kiinnostumaan siitä, että mikä näitä markkinoita oikein liikuttaa. Ja hemmetti, jos nämä liikkuu 3%, 5%, jopa 10% päivässä nämä osakkeet, niin täällähän on mahdollisuuksia tehdä isoja tuottoja joka päivä arvaamalla näitä liikkeitä, että mihin ne menee. Ja oikeastaan se saattoi olla niin kuin luojan lykkykin, että sai tämmöisen niin kuin kokemuksen heti siinä alkuun sijoittajauralla, että ne osakkeet ei vaan mene ylöspäin ja kun istuu vaan kyydissä, niin tulee ne hyvät tuotot, vaan tuli sitä isoa turbulenssia sen finanssikriisin aikaa, joka sai kiinnostumaan tästä lyhyemmästä aikavälistä kanssa, ja siten musta tuli oikeastaan treidaaja. Ja jos mietitään sitä vuotta 2009, kun mä istuin noilla teidän penkeillä ja olin innoissani siitä, että pääsin aloittamaan Kauppiksen ja kuvittelin silloin tosi paljon, että nyt musta tulee niin kuin tosi ammattisijoittaja. Mä opin kaiken sijoittamisesta ja niin kuin tämä koulu niin kuin koulii musta niin kuin superammattilaisen. Ja koska tuossa Annu sopivasti jo provosoi teitä, niin mä provosoin lisää ja sanon, että näin ei välttämättä tule käymään. Mietitte sinne Rahiksen pääaineen kursseille tai sivuaineen kursseille ja teille opetetaan niitä Modigliani Millerin malleja niin kuin täysin tehokkaista markkinoista ja siitä, miten markkinat teoriassa toimii, ja sitten ne ei toimi tosimaailmassa ollenkaan niin. Eli se, mikä ajaa osakkeita lyhyellä aikavälillä, niin sitä ei voi oppia koulussa. Se pitää oppia tosimaailmassa, itse tekemällä, virheistä oppimalla ja kokemuksen kautta oikeastaan. Ja jos puhutaan vielä niistä Kauppiksen ensimmäistä viikoista, niin kävi semmoinen hauska tuuri, että oli tosi hauska tuutoryhmä, mihin mä menin mukaan, tai pääsin ja siinä oli hyviä tyyppejä, ja yhden nimi oli Miki Kuusi. Se on varmaan monelle tuttu nimi teistä, Voltin perustaja, ja on viime vuosina keikkunut tuolla eniten verotuloja Suomeen maksavien listoilla. Ja
nyt kun jatkan tätä provosointia, niin ei Miki enkä minä olla valmistu koskaan kauppiksesta. Mutta tämä ei ole se tarinan opetus. Opetus on ennemminkin se, että molemmat meistä tällä matkalla on löytänyt jotain, mikä on ollut meille palava intohimo, mistä on tullut meille niin kuin vahva driveri ja miten se on vetänyt meitä työelämään, että me ei sen takia valmistuttu. Mikillä on mennyt ihan ok, mullakin on mennyt ihan ok. Teitä kannustankin tässä niin kuin opintojen matkan aikana tutustumaan erilaisiin asioihin, koittamaan erilaisia juttuja, ei niin kuin, suuntautumaan vain yhteen aiheeseen, vaikka pelkästään siihen rahoitukseen tai sijoittamiseen, vaan kokeilemaan kaikkea muuta ympärillä. Ei pelkästään oppimaan aiheista, vaan oppikaa itsestänne, verkostoitukaa. Mä menen myöhemmin tällä viikolla perustamaan yhteisyrityksen yhden tyypin kanssa, joka mä oon tavannut Nesun Sitseillä. Niitä hyviä kontakteja ja verkostoja voi löytyä myös sieltä Nesun Sitseiltä samalla tavalla kuin niitä löytyy ehkä sitten vähän asiapitoisemmista yhteisöistä. Vaikka se Mikin lähtölaukaus siihen omalle uralleen oli se, kun se meni tuohon Aalto Entrepreneurship Societyin mukaan. Ja tämäkin oli ilmeisesti startup-sauna jossain vaiheessa, että niin kuin yrittäjyyspiireistä se lähti se Slassin perustaminen ja Voltti ja kaikki muu Mikin osalta. Eli ei kannata pelkästään keskittyä siihen koulunkäyntiin, vaan kannattaa ottaa kaikki ilo irti näistä muista kerhoista ja tapahtumista ja kaikista muista, mitä tähän kouluun liittyy. Ja hienoa, että on olemassa tämmöinen investment clubi, koska semmoista ei mun aikoina ollut ollenkaan. Ja yllättäen, vaikka puhutaan kauppiksesta ja rahoituksesta ja rahoituksen opiskelijoista, niin tosi harva puhuu silloin omista sijoituksistaan mitään. Et se muutos, mikä tässä on vähän yli 10 vuoden aikana tapahtunut mun ajoista, on tosi merkittävä ja hieno juttu. Ja jos mennään vähän syvemmälle tähän aiheeseen ja otetaan ensimmäinen slaidi esiin ja puhutaan vähän näistä eri sijoittajatyypeistä ja verrataan sitä, että mitä se on nyt se indeksisijoittaminen, osakepoiminen ja treidaaminen. Niin käytännössä indeksisijoittajahan saa aika varmasti sen indeksin tuoton miinus ne kulut, mitä maksetaan. Eli keskimäärin se on ollut historiassa, oli sitten Suomen pörssi tai Jenkkipörssi, 8% tuottoa vuodessa. Siitä ei hirveästi pitkässä juoksussa siitä indeksisijoittajana pysty poikkeamaan siitä tuottojakaumasta, eli sä saat sen, minkä markkina tuottaa. Silloin sä et saa ylituottoa, sä et pääse niihin supertuottoihin, mutta sä saat varmasti suurin piirtein sen, minkä markkina tuottaa. Ja koska tämä ei monelle riitä, ja moni teistä on jo osakepoimijoita, te haluatte parempaa tuottoa kuin mitä se markkina tuottaa, niin teidän pitää lähteä sitten poimimaan itse niitä osakkeita. Ja silloin luonnollisesti se tuottojakauma alkaa laajenemaan, se alkaa kasvamaan. Te voitte saada sitä ylituottoa, mutta sitten se myös avaa sen mahdollisuuden sille, että te häviätte indeksille tai teette jopa tappiota niillä osakepoiminnoilla. Ja valitettavasti niin tässä osakepoiminnassa kuin treidaamisessa se mediaanituotto sijoittajalla on heikompi kuin sillä indeksisijoittajalla. Mutta se on onneksi vain mediaanituotto. Ja kun te haluatte ammattimaisiksi sijoittajiksi ja osakepoimijoiksi tai treidaajiksi, niin te haluatte tietysti olla siellä sen tuottojakauman siellä yläpäässä, jossa mä sanoisin, että semmoinen 10-20% niistä ihmisistä, jotka tuossa tuottojakaumassa on, niin siellä ylimmässä päässä, niin ne pääsee taas niin kuin huomattavasti korkeampiin tuottoihin kuin mitä sieltä indekseistä olisi saatavissa, jopa moninkertaisiin riippuen siitä, että mistä puhutaan. Ja tosiaankin, jos osakepoimija, niin tuo tuottojakauma jakautuu tuolla tavalla, niin treidailla se jakautuu vielä huomattavasti ja laitoin tämmöiset katkoviivat tuonne vielä molempiin päihin, että se jatkuu vielä huomattavasti pidemmälle toi palkki molempiin suuntiin. Mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että jokaisen kannattaa sijoittaa, jokaisen kannattaa vähintäänkin olla indeksisijoittaja, mutta tosi harvan kannattaa olla oikeasti treidaaja. Se treidaajan mediaanituotto on miinuksen puolella. Ja mä oon usein verrannut treidaamista
pokerin pelaamiseen, ammattipokerin pelaamiseen tai ammattiurheiluun. Se on samalla tavalla yhtä raadollinen, että tosi harva menestyy siinä, mutta ne, jotka menestyy, niin voi menestyä tosi hyvin. Ja jos miettii vaikka nuoria junioreita, oli ne poikia tai tyttöjä, niin tosi monen haave on ollut varmaan tulla ammattifudiksen pelaajaksi tai lätkän pelaajaksi. Eikä siinä ole mitään vikaa. Se on tosi hyvä harrastus. Siitä saa hyviä oppeja tiimipelaamisesta, ylipäätänsä niin kuin urheilullisesta tekemisestä, kavereita, hyviä oppeja niin kuin, siihen hetkeen sekä loppuelämäksi. Ja niin saa treidaamisestakin. Siinä oppii ymmärtämään markkinoita paljon syvemmin, kuin jos sä oot pelkästään indeksisijoittaja, eikä sun tarvitse katsoa yhtään edes, että mihin yhtiöihin sijoitat. Mitä pidemmälle sä menet tänne oikealle päin, sitä enemmän voi oppia siitä ympäröivästä maailmasta, rahoitusmarkkinoista, yksittäisistä yhtiöistä ja niin edespäin. Voidaan mennä seuraava slaidille. Ja nyt vaikka teille opetetaan koulussa, että markkinat on tosi rationaaliset ja tehokkaat, niin se ei ainakaan lyhyellä aikavälillä välity, kun tarkastellaan tuota tosimaailmaa. Tämän slaidin ajatuksena on näyttää se, että pitkässä juoksussa toki ne parhaat yhtiöt pärjää myös pörssissä. Etenkin ne, jotka on järkevästi hinnoiteltu tänään ja jotka kasvaa vahvasti tulevaisuudessa, niin niistä luultavasti saa hyviä tuottoja. Mutta lyhyellä aikavälillä kurssit voi heilua hyvin monesta eri syystä, koska loppupeleissä pörssissä hintoja heiluttaa vaan kysyntä ja tarjonta, ostajat ja myyjät. Ja niillä voi olla tosi erilaisia tarkoituksia, minkä takia ne tänään ostaa tai myy. Ja vaikka jossain Helsingin pörssissä, jossain pienemmässä lapussa, missä ei ole hirveästi vaihtoa, niin joku yksi myyjä voi heilauttaa sitä kurssia 20% myymällä 50 000 eurolla jotain osaketta. Sillä ei tarvitse olla mitään tekemistä sen yrityksen liiketoiminnan arvon kanssa tai niiden arvostusmallien kanssa, missä diskontataan niitä tulevaisuuden kassavirtoja. Seuraava slaidi, kiitos. Eli vaikka niin kuin tässä nähdään, äskeisessäkin esityksessä oli puhutun osake, mikä on kaikista treidatuin osake myös maailmassa, eli Tesla ja sen kurssikehitys viimeiseltä vuodelta. Teslan kurssi laski tuolta viime syyskuun yli $300 tuohon vuoden vaihteeseen $100 ja sen jälkeen se nousi takaisin tuohon $300 paikkeille tuossa heinäkuussa. Ei ole mitään fundamentaalista syytä, minkä takia maailman 7. suurimman yhtiön osakekurssi olisi liikkunut tuolla tavalla. Ne tulevaisuuden diskontatut tuotot ja kassavirrat ei muuttunut sen vuoden aikana, tai oikeastaan tässä puhutaan kuukausista, eikä noin 3 kuukautta tuo lasku ja sen jälkeen noin 7 kuukautta on nousu, minkä aikana tuo yrityksen markkina-arvo heilui tuolla tavalla. Sen takia niin kuin jopa näiden niin kuin mega-cap-yhtiöiden kohdalla voi helposti todeta sen, että se markkina ei loppupeleissä ehkä ole niin tehokas kuin ne mallit oppikirjoista ehkä opettaa. Ja otetaan vielä toinen esimerkki seuraavalta slaidilta. Eli tässä on vaikka viime kuulta tuommoinen yhtiö kuin VinFast. Se on myös sähköauton valmistaja, joka listautui tuonne Jenkkipörssiin viime kuussa. Ja tuossa näkyy, että miten tuo kurssi on elänyt. Se lähti tuolta aika $10 $30, sen jälkeen se laski parissa päivässä 80% ja sen jälkeen se nousi taas 3-kertaiseksi. Tai 5-kertaiseksi taisi nousta. Ja tämä on niinku aika pieni toimija, mutta tuolla maksimissa se arvostettiin tuonne yli $100 miljardiin. Eli ihan valtavaksi. Mikään Suomi-yhtiö, että on koko Nordea taitaa olla, onko se joku 35 miljardia, se on Suomen suuri yhtiö. Eli lyhyellä aikavälillä markkinat voi olla hyvin epärationaalisia. Seuraava slaidi, kiitos. Ja usein myös, kun tullaan muilta tieteenaloilta, tai tulee vaikka tosi kokenut bisnesjohtaja, joka omalla tietotaidollaan on menestynyt elämässään ja sillä rationaalisella bisneslogiikalla pyrkii tekemään järkeä siitä, mitä osakemarkkina tekee, niin se ei valitettavasti toimi.
lyhyellä aikavälillä osakemarkkina on myös tosi epärationaalinen, ja se toimii ikään kuin sitä perusajattelua ja vaistoa vastaan. Ja tämä on siinä mielessäkin aika luonnollinen asia, koska jos se toimisi täysin sen niin kuin rationaalisen logiikan perusteella, niin silloinhan kaikki, jos me vaan ajatellaan rationaalista ja tiedetään nämä teoreettiset kaavat ja yleinen bisneslogiikka, niin mehän voitaisiin tehdä silloin ylituottoa, jos näin markkinat toimisi. Se ei valitettavasti toimi näin, ja se on hyvä niin kuin huomata sijoittamisessa, että se logiikka lyhyellä aikavälillä ei ole näin simppeliä. Seuraava slaidi. Ja tähän slaidiin mä laitoin tuollaisella punaisella viivalla ne kohdat, kun rahastonhoitajat, eli ne kaikki parhaat ammattilaiset, keneltä kysytään Bank of American kyselytutkimuksessa, että milloin on niin kuin heidän osakepaino minimissä. Eli milloin nämä kaikki rahastonhoitajat odottaa laskun alkavan tai jatkuvan periaatteessa. Hän kertoo siitä, että jos paino on jollain hetkellä minimissä, niin noi on ne pohjat niissä rahastonhoitajien kyselyissä, jotka on merkattu tuolla punaisella viivalla. Ne osuu, kun tuo on tuommoinen kuukausigraafi, jossa jokainen noista kynttilöistä tarkoittaa 1 kuukauden hintaliikettä, ja nähdään tuolta vuodesta 2004 lähtien noita viivoja, niin ne osuu lähes niin kuin, kuukauden tai 2 tarkkuudella, jolloin juuri siihen kuukauteen, milloin sen hetkinen pohja markkinoilla tehdään. Ja ammattilaisten mielestä on kaikista huono aika sijoittaa siis silloin. Tämä on sen, niin kuin nähdään se rationaalisen ajattelun mahdottomuus, kun sitä useimmat kuitenkin pyrkii perustelemaan niiden sen hetkisten talouden fundamenteilla, tuloskasvulla ja niillä niin kuin peruutuspeiliin kattavilla mittareilla. Se ei valitettavasti toimi. Tässä on niin kuin yksi iso asia on myös se sentimentti ja niin kuin se psykologinen puoli sijoittamisessa. Et yleensä silloin, kun uutiset on kaikista pahimmillaan ja tuntuu, että mikään ei voi niin kuin kääntää enää kelkkaa ja kaikki menee niin kuin väärään suuntaan taloudessa ja yrityksiä menee konkurssiin ja korot on katossa ja ihmisiä irtisanotaan niin kuin kaikista kovinta tahtia. Yleensä silloin taloudessa ollaan pohjalla tai ainakin hyvin lähellä pohjaa ja yleensä osakemarkkinat ennakoi näitä pohjia muutaman kuukauden aikaisemmin ja silloin on itse asiassa kaikista paras aika ostaa. Eli silloin kun kaikki muut myy, niin on yleensä paras aika ostaa. Ja seuraava slaidi. Tässä on erilaisia tekijöitä, mitä mä keräsin, mitkä oikeasti käytännössä niin kuin liikuttaa osakemarkkinoita. Ongelma on se, että nyt jos te vaikka menette johonkin analyysiyhtiöön ja te saatte jonkun yhtiön, mitä te seuraatte, ja te pyritte tekemään pelkästään sen yhtiön liiketoiminnan muutosten perusteella muutoksia siihen teidän arvotusmalliin ja niin kuin yritätte asettaa tavoitehintaa sille osakkeelle, mutta markkinat liikkuu kollektiivisesti hyvin vahvasti niin kuin nykyään indeksivetoisesti ja sen sijoittajasentimentin perusteella ylös ja alas, niin pelkästään sen kohdeyhtiön liiketoimintaa seuraamalla on tosi vaikea tehdä suoria johtopäätöksiä siitä, että mitä se yhtiön osakekurssi tekee, ainakaan lyhyellä aikavälillä. Eli jos listaa noita tekijöitä, mitkä noita osakekursseja liikuttaa, niin ne on tosiaankin keskuspankit ja se yleinen likviditeetti markkinoilla, eli puhutaan vaikka keskuspankkien taseista, ja iso veturi on tietysti niin kuin yleinen talouskasvu niin maiden kesken kuin globaalisti, erilaiset makrotalouden syklit. Sitten meillä on nyt viime vuosina näkynyt erilaisia geopoliittisia haasteita, konflikteja. Meillä on ollut toimitusketjukriisejä tuon koronan jälkeen, meillä on ollut Venäjän hyökkäyssotaa ja kaikkea tämmöisiä ongelmia, mitkä on vaikuttanut osakemarkkinoihin. Sijoittajasentimentti, kuten äsken puhuttiin, niin on iso driveri, se on semmoinen momentum driveri, eli periaatteessa silloin kun mennään ylös, kaikki on hyvin, tuntuu, että mikään ei voi olla paremmin, niin yleensä arvostuskertoimet karkaa ihan kattoon, ja se nähtiin vaikka 2001, kun monien osakkeiden arvostuskertoimet karkasi ihan käsistä. Ja nämä niin kuin vahvistaa yleensä näitä mikro- tai makrosyklejä, tämän tyyppiset tekijät.
Sitten meillä on korkotaso ja sen liikkeet, niillä on isoja muutoksia ihan jo arvostusmallien perusteella, eli se diskonttokorko, mitä käytetään noissa eri arvostusmalleissa, niin riippuu aika paljon siitä riskittömästä korosta, missä nyt ollaan nähty tosi isoja liikkeitä. Eli korkotaso liikuttaa. Se liikuttaa myös tietysti sitä kautta, että yrityksien lainakustannukset nousee, eli se näkyy ihan suoraan siellä tuloslaskelman puolella. Sitten on tietysti se niin kuin yksittäisten yrityksien liiketoiminnan kasvu, joka heiluttaa sitä kurssia. Erilaiset uutistrikkerit, oli ne sitten siihen yritykseen liittyviä tai maahan liittyviä tai siihen sektoriin liittyviä. Ja loppuviimein se tulee kuitenkin siihen kysyntää ja tarjontaa, eli pelkästään niillä pörssissä olevilla toimeksiannoilla on merkitystä, että mikä se päivän tai sen sekunnin hinta on siellä pörssissä. Seuraava slaidi. Otetaan vaan yksi eteenpäin vielä. Jos mennään tähän ruutuun, mitä mä päivittäin katselen, ja tosiaankin tässä on 24 tunnin liike markkinalla, ja se on kuvattu tuommoisen 10 minuutin kynttilöinä. Eli periaatteessa tuo kynttilä aina kuvastaa sitä, että missä se hinta on liikkunut sen 10 minuutin periodin aikana. Ja niin kuin nähdään, että se on eka laskenut tuolla muutaman tunnin ajan, sen jälkeen se on oikeastaan, olisiko tuossa 6-8 tuntia noussut, sen jälkeen se on vähän sivuttaa, ja tuolla loppuvaiheessa nähdään, että se on lähtenyt laskemaan uudestaan. Ja tämän tyyppisistä kynttilägraafeista mä yritän tuolla omilla ruuduilla tehdä selkoa, että missä se markkina on, minkälaisessa trendissä se on, mihin se liikkuu tällä hetkellä, mihin se mahdollisesti liikkuu seuraavaksi. Ja sen helpottamiseksi löytyy erilaisia teknisiä työkaluja, ja tässä on vain yksi esimerkki siitä, että mikä se voisi olla. Esimerkiksi jos pyritään tunnistamaan sitä, että onko markkina jonkunlaisessa trendissä, niin voidaan laittaa seuraava slaidi, mistä me nähdään, että punainen tarkoittaa sitä, että ollaan laskutrendissä ja sininen, että ollaan noustrendissä. Eli tämmöisiä niin kuin yksinkertaisia teknisen analyysin työkaluja hyväksikäyttäen ja heittämällä ikään kuin tuon graafin päälle, niin voidaan tuosta äsken ehkä vaikea tulkinnaisesta graafista päätellä, että onko markkina jonkunlaisessa trendissä ja mihin suuntaan kannattaa tehdä kauppaa sillä. Eli kun jokainen kynttilä on 10 minuutin pituinen, ja jos puhutaan vaikka päivätreidaamista, mitä mä teen, missä kauppojen pituus saattaa olla 30 sekunnista, ehkä maksimissaan 2 tuntiin, niin siinä on niin kuin aika paljon mahdollisuuksia ja tapoja hypätä siihen trendiin mukaan, kun se tunnistaa, ja se jatkuu tuolla markkinoilla tunteja. Eli periaatteessa tuossakin nousutrendissä, mikä nähdään noina sinisinä palkkeina, niin voi hypätä kyytiin käytännössä, ja kun oma riskitaso ja stop loss ja kassanhallinta on järkevästi rakennettu ja asetettu, niin tuossa on melko vaikeaa tehdä siinä vaiheessa tappioa, jos tunnistaa tämmöisen trendin. Voidaan ottaa seuraava slaidi. Tässä on esimerkki eiliseltä. Sori, tämä ei ole ehkä niin helppolukuinen tämä kuva. Tämä on sitten kaupankäyttötyökalusta, mitä mä itse käytän. Tuohon on merkattu mun eilen tekemät kaupat. Ostot on noita sinisiä nuolia ja myynnit on noita punaisia nuolia. Ja tähän mä otin itse asiassa 30 sekunnin kynttilät, eli nyt vaan jokainen kynttilä kuvasti 30 sekunnin hintaliikettä, jotta jos edes vähän erottuu, että missä kohtaa niitä kauppoja on tehty. Ja niin kuin tuossa näkyy, niin toi alkaa aika pitkälti tuosta Jenkkien pörssiavauksesta kello 16.30 ja jatkuu tuohon 17.45 noin viimeiset kaupat tuossa. Eli tuossa käytännössä tunti 15 minuutin periodissa hyödyntämällä tämmöistä yleistä markkinaheiluntaa aika pitkälti sen oman kokemuksen kautta, että kuinka osakemarkkina liikkuu, etenkin tuossa ensimmäisen tunnin aikana, niin on mahdollista tehdä, tuolla yläreunassa näkyy, taitaa olla 933 toi tuotto tuosta tunnin ja 15 minuutin ajalta. Eli toi on käytännössä niin kuin semmoinen näkymä, se oikea näkymä, missä mä teen kauppaa, ja miten lyhyitä nuo treidit voi olla. Eli ne usein kestää alle minuutin tai maksimissaan. Eilen kesti pari minuuttia, kun hyödyntää tämmöistä niin kuin hyvin lyhytaikaista markkinaheiluntaa. Kun markkina heiluu koko ajan hyvinkin vahvasti, etenkin tuossa jenkkiavauksen jälkeen, niin tämän tyyppinen pelkän sen heilunnan hyödyntäminen voi olla mahdollista. Ja otetaan seuraava slaidi. Tässä oikeastaan viimeiset pointit tähän mun puheenvuoroon.
siihen, että jos haluaa oppia ymmärtämään sitä, että kuinka tuo markkina liikkuu. Mä oon kirjoittanut tuommoisen lyhyen, noin 100-sivuisen oppaan, Treidaa kuin ammattilainen. Se voi lukea, vaikka ei edes halua aloittaa treidaamista. Siinä puhutaan aika paljon just siitä, että mikä liikuttaa osakemarkkinoita lyhyellä aikavälillä, mitä on tämmöisiä niin kuin tunnettuja ja tunnistettuja tekijöitä, minkä takia ja miksi markkina liikkuu tietyllä tavalla. Siinä puhutaan myös niin kuin riskienhallinnasta aika paljon, puhutaan siitä sijoittamisen psykologiasta, treidaamisen psykologiasta ja niin kuin semmoisista osa-alueista, mistä varmasti niin kuin teille voi niiden ymmärtämistä olla jopa teidän opiskeluissa, mutta varsinkin myöhemmässä elämässä hyötyy. Ja se tosiaankin on ihan ilmaiseksi ladattavissa netissä tuolla nimellä, se löytyy tuolta Nordnetin sisältöjen alta. Mutta sitten, jos tämän puheenvuoron aikana joku teistä osakepoimijoista tai indeksisijoittajista miettii, että mäkin haluaisin alkaa treidaajaksi, niin kuten käytiin siellä aikaisemmalla slaidilla, ja mä sanoin, että keskimääräisen sijoittajan ei kannata treidata, ja mä kovasti varoitan sitä vastaan, että älkää yrittäkö, koska se on hyvin todennäköistä, että siinä tulee häviämään rahaa vähintäänkin alkuun ja vähintäänkin vuosia. Mutta jos silti haluatte yrittää sitä, niin varatkaa siihen paljon aikaa, paljon mielellään leikkirahaa, ei oikeaa rahaa. Trust me, mä yritin sitä oikealla rahalla, hävisin ensimmäistä pari vuotta niitä. Ja treidaaminen, niin kun ehkä monilta joltain videoilta tai Instagramista tai YouTubestakin niin löytyy niin kuin videoita, missä pyörii jotain Lamborghineja ja treidaaminen tapahtuu jostain Balin luksusvillalta, niin se ei ole äkkirikastumista, vaan se on oikeasti niin kuin pitkäaikaista, hermoja raastavaa, vaikeaa, puolimahdotonta, mitä superlatiiveja tähän voi vielä keksiä. Se on niin kuin ammattiurheilu ja ammattipokerin pelaaminen, niin kuin tuossa aikaisemmin vertasin, eli niin kuin tosi haastavaa. Ja jos tosiaankin siihen haluaa lähteä niin kannattaa lukea se mun lyhyt opus, ja siinä on nimenomaan ne tärkeimmät opit siitä, että vaikka moni ehkä ajattelee, että se on pelkästään sitä oman strategian, eli ne ostojen myyntien toteuttamista, niin loppupeleissä paljon tärkeämpi on se treidaamisen psykologia ja se kassan ja riskien hallinta. Mä kirjoitan siinä oppaassa, että 80% tulee siitä kassanhallinnasta, riskienhallinnasta, psykologiasta. Loput 20% on sitä strategiaa ja sen toteuttamista. Tämä saattaa kuulostaa niin kuin epäintuitiiviselta, mutta näin 15 vuoden kokemuksen syvällä rintaäänellä voin luvata, että se on just näin. Suurin osa treidaajista ei polta kassansa siinä, että se strategia olisi huono, vaan siinä, että ne treidaajat mokaa siinä omassa riskienhallinnassa ja pää ei kestä sitä. Sen takia on järkevää olla indeksisijoittaja, niin ei tarvitse huolehtia mistään, mutta jos haluaa vähän mausteita siihen omaan sijoittamiseen, niin kannattaa harrastaa sitä osakepoimintaa. Kiitos. Jes, kiitos. Kiitos paljon erittäin avartavasta puheesta. Nyt meillä on hetki aikaa kysyä myös Jukalta vähän kysymyksiä, niin skannatkaa niitä QR-koodeja ja pistäkää kysymyksiä tulemaan. Voidaan aloittaa tämmöisellä, että miten voi aloittaa tämmöisen tiedonhankinnan ja ns. Opetella sijoittamaan, jos ei sitä vielä tee? Ylipäätänsä sijoittamisesta löytyy tosi hyvin erilaisia materiaaleja. Jos mennään vaikka 15 vuotta taaksepäin, silloin kun itse aloittelin sijoittamista, niin löytyi tosi heikosti tietoa tai ainakaan ilmastotietoa. Ehkä silloinkin oli erilaisia tämmöisiä sijoittamisen niin kuin raamattuja. Joku Seppo Saarion kirja on varmaan niin kuin se, jota raamatuksi ollaan eniten tituleerattu. Mutta nykyään sitä ilmastakin sisältöä löytyy aika huomattavan paljon. Sitä löytyy YouTubesta, hyviä videoita, mutta erilaisia kirjoitettuja opuksia myös. Täytyy sanoa
että mä itse olen tämmöinen niin kuin tube-oppinut, mikä pätee myös siihen mun aikaisempaan IT-firmaan, missä opettelin kaikki niin kuin koodauksesta lähtien erilaisista niin kuin nettiresursseista, oli ne videoita tai sitten jotain kirjoitettuja tutoriaaleja, ja kaikki mitä mä oon sijoittamista oppinut on käytännössä netistä. Mä en ole kirjoja lukenut oikeastaan kumpaakaan näihin liittyen juurikaan. Netti on hyvä niin kuin paikka oppia nykyään, ja mun mielestä Annu sanoi sen hyvin, että mikä on se tärkein niin kuin, tulevaisuuden taito, tai mitä siinä kysyttiinkään, että se on just se oppiminen. Ja siihen jos vielä lisää sen, että osaa siitä kaikesta tiedosta, mitä netistä löytyy, niin poimin vielä sen oleellisen osan siihen omaan oppimiseen ja vielä niin kuin keskittyä siihen, koska netti on niin täynnä pullolla erilaisia resursseja, että se on myös niin kuin hyvä taito osata suodattaa sieltä ja filtteröidä niin kuin sitä NS-kuraa pois. Kiitos. Sä sanoit, että sä et ole kirjoja oikein lukenut, mutta olisiko joku semmoinen tärkeä oppi, mitä sä olisit koulusta kuitenkin saanut, tai joku koulun ulkopuolella oppima sijoittamiseen liittyvä asia, mikä on semmoinen tärkein? Mun mielestä ehkä yksi tärkeimmistä opeista, mitä koulusta sai, oli se, että jos niin kuin koulun mielsi itsekin semmoisena, kun sinne meni, että täältä valmistuneena mä tuun valmiina ulos ja mä osaan kaiken. Ja se tärkein opetus oli ehkä jopa se, että se on täysin väärä niin kuin harhaluulo, että sen jälkeen ei ole vielä valmis etenkään sinne tosimaailmaan ja soveltamaan niitä koulussa opittuja asioita siellä työelämässä, vaan pääosa siitä oppimisesta, niistä omasta ammattitaidosta muodostuu vasta siellä oikeasti tekemällä. Ja sen takia kannattaa myös jo niin kuin mahdollisuuksien mukaan kouluaikana niin kuin yrittää laittaa kädet sinne saveen ja oppia tekemällä, eikä vaan luottaa siihen, että se koulu on valmistanut teidät siihen työelämään totaalisesti. Kiitos. No sitten päästään tämmöiseen, että mikä on sitten ollut sun suurin sijoitusvirhe? Toi on aika niin kuin yleinen kysymys ja mä vastaan siihen yleensä samalla tavalla, että mä hävin joka päivä tosi monta kertaa rahaa. Niin niitä virheitä on tosi paljon. Mutta ehkä se niin kuin oleellisin niin kuin virhe on ollut se, että niin kuin se oma riskienhallinta ei ole ollut kunnossa ja ei ole niin kuin valmistautunut siihen niiden tappioiden tulemiseen. Koska totta kai silloin, kun sä lähdet sijoittamaan johonkin, niin oot omasta mielestäsi varma, että sä tulet tekemään sinne hyvän sijoituksen. Sä oot valinnut vaikka sen yhtiön ja niin kuin käynyt läpi sen osavuosiraportteja ja jopa niin kuin mallintanut ehkä jopa niitä tulevia tuottoja tai sitä liiketoiminnan kehitystä. Joten sä oot niin kuin varma siitä, että sä teet hyvän sijoituksen ja sä et niin kuin ehkä ollenkaan osaa miettiä sitä, että sä mahdollisesti teet ison virheen sun omissa oletuksissa tai maailma tulee muuttumaan jollain tavalla hyvin nopeasti, esimerkkinä korona, tai tapahtuu yleismaailmallisesti jotain muuta, mikä ei juurikaan liity vaikka siihen yrityksen omaan liiketoimintaan ja kaikki menee ikään kuin ne mallit uusiksi. Kiitos. Mitkä on sitten semmoisia ratkaisevia tekijöitä siinä, että sä sijoitat johonkin yritykseen, että minkälaisen, niin kun, onko sulla joku rutiini, että miten sä tutkit yrityksiä? Mun lähestyminen on pääosin tekninen, mikä tarkoittaa sitä, että niin kuin äsken todettiin, niin lyhyellä aikavälillä kurssit seuraa enemmän kaikkea muuta kuin sitä yrityksen varsinaista, sen bisneksen kehitystä. Ja koska mun omat sijoitukset on pääosin hyvin lyhytaikaisia, puhutaan muutamista päivistä, muutamista viikoista, jos puhutaan noista sijoituksista yrityksiin, niin ne on hyvin teknispainotteisia ne mun sijoitukset, mikä tarkoittaa käytännössä teknistä analyysiä, eli sitä, että pyritään niin kuin hintagraafien perusteella tulkitsemaan sitä osakekurssin kehitystä ja tunnistamaan, että onko se nousutrendissä vai laskutrendissä, ja löytyykö jotain tiettyjä teknisiä tukitasoja, jotka mahdollisesti toimii niin kuin semmoisina tasoina, milloin muutkin sijoittajat tulee sinne ostamaan, ja sen takia hinta lähtee sitten nousuun. Eli ne on hyvin teknisiä ja tekniseen analyysiin perustuvia ne mun ostopäätökset yleensä. Okei. Entä sitten, koska tuommoiseen varmaan liittyy tosi paljon semmoista psykologista painetta, että sulla on
30 sekunnin treidejä siellä ja parin päivän treidejä, niin millainen on sun mielestä niin kuin hyvän treidaajan mentaliteetti ja miten sä pystyt käsittelemään sitä psykologista painetta? Vai onko sulla semmoista? Varmaan tärkein on se kokemus. Sekin tulee vaan niin kokemuksen kautta, että siitä häviämisestäkin täytyy tulla tietty rutiini, koska se kuuluu siihen. Se on ikään kuin, jos miettii liiketoimintana, vaikka treidaamista tai sijoittamista ylipäätänsä, niin ne tappiot on jonkunlainen kulu siinä sun liiketoiminnassa, mitä sä et voi välttää, vaikka sä yrittäisit kuinka niin kuin paljon tehdä töitä sen eteen, jolloin on parempi hyväksyä ne tappiot ja niin kuin jäädä stressaamatta niistä, koska sitten niistä stressaaminen tai niin kuin niihin kiinni jääminen vaikka sitä kautta, että okei, mä tein tappioon nyt noin paljon, mun on pakko tehdä tämä takaisin, mä haluan nyt nopeasti jonkun muun sijoituksen, niin sä saatat tehdä niin kuin tossa prosessissa virheitä kanssa, jotka saattaa taas niin kuin saada sen tappion entisestään kumuloitumaan, jolloin ikään kuin se kokemuksen kautta tuleva tappioiden hyväksyminen on ehkä tärkein asia, mutta toinen asia on myös sitten niin kuin se riskienhallinta ja vaikka niin kuin positiokoon kautta miettiminen, että ei koskaan riskeeraa liian suurta osaa siitä omasta sijoitussalkustaan tai treidaussalkustaan niihin yksittäisiin positioon, jolloin myöskään se niin kuin yksittäisen firman tai osakekurssin muutos ei niin kuin aiheuta sulle liian paljon mielenvaivaa. Jes, kiitos. Otetaan vielä yksi kysymys. Täällä oli kysytty aika paljon tekoälystä. Niin näkyykö sun mielestä tekoälyn hyödyntäminen paljon tässä skeneessä ja mitä mieltä sä itse oot siitä tämmöisestä machine learning tai AI-hyödyistä alalla ylipäänsä? Sitä on vaikea sanoa, että kuinka paljon se oikeasti näkyy, jos miettii ihan niin kuin osakekursseja, koska me ei niin kuin nykypäivänä tiedetä, että kuka siellä taustalla on ja kuinka paljon vaikka näiden erilaisten kvanttitalojen, jotka hyödyntää tämmöistä erilaista tekoälyyn ja muuten dataan perustuvaa lähestymistä, niin kuinka paljon ne vaikka tekee voittoa tai kuinka iso osa niistä, iso osa kaupoista ja voitoista niin kuin kuuluu niille. Se on vaikea sanoa, mutta siis se on aivan selvää, että kaikista isoimmat pankit ja investointipankit niin kovasti käyttää niitä omia kehitysdollareitaan tämmöisiin tekoäly- ja niin kuin datahankkeisiin ja selkeästi näkee, että siinä on lisäarvoa. Ja varmasti tulevaisuudessa, kun nämä mallit entisestään kehittyy, niin kuin nyt tämän vuoden aikana ollaan nähty jonkunlaisia harppauksia tuossa tekoälyn puolella ja etenkin näissä kielimalleissa, jotka varmasti niin kuin tulee osittain tuonne sijoittamiseen ja niin kuin mä voisin nähdä, että esimerkiksi salkunhoitajia ne tulee korvaamaan niin kuin lyhyelläkin aikavälillä, koska periaatteessa salkunhoitajien päätökset perustuu siihen luettavissa olevaan dataan ja siihen niin kuin, jos se pystytään mallintamaan, että minkälaisia yrityksiä me halutaan löytää, niin se tekoäly löytää sen tyyppiset yritykset paljon nopeammin, tehokkaammin ja pystyy niin kuin nostamaan ne uudet potentiaaliset firmat paljon helpommin sieltä esiin kuin se manuaalisesti tehtävä työ, mihin ollaan ehkä aikaisemmin enemmän niin kuin luotettu. Sitten taas jos mennään tuonne niin varsinaiseen kaupankäyntiin, niin sinne näiden tekoälymallien hyödyntäminen saattaa olla haastavampaa. Mä en tiedä, koska pitäisi olla niin kuin super niin kuin tekoälyammattilainen, että tätä voi kommentoida, että kuinka ne toimii, mutta se oma kokemus on se, että koska osakemarkkinat on lyhyellä aikavälillä niin epärationaalisia ja markkinaliikkeet niin kuin ei ole niin kuin ikään kuin logiikan tai koodattavan logiikan perusteella mallinnettavissa, niin etenkin näiden lyhyen aikavälin liikkeiden tai semmoisen tekoälyn kehittäminen, mikä hyödyntää lyhyen aikavälin liikkeitä, niin se on niin kuin vaikea mun ymmärtää, että kuinka se niin kuin kehitettäisiin, kun siihen ei ole sitä niin kuin mallinnettavaa logiikkaa ja sitä niin kuin kaavaa, mikä toimisi kerrasta toiseen, vaan se saattaa olla nimenomaan seuraavana päivänä justiinsa niin kuin toisinpäin, miten se NS-logiikka toimii tuolla markkinoilla. Yes, kiitos. Annetaan vielä aplodit Jukalle. Kiitos. Hyvä. Tervetuloa taas vielä varmaan 3. kerran meidänkin puolesta. Nyt te pääsette kuulemaan vielä vähän enemmän AIC:sta, meidän toiminnasta, meidän hallituksesta ja hallitushausta. Ketä teistä kiinnostaa hallitushaku? Käsiä nousee. Hyvä. Täältä tulee lisää infoa. Yes. Eli tosiaan
vielä lämpimästi tervetuloa kaikille tässä kohtaa munkin puolesta. Ja meidän on esitelty itseämme. Mä oon Lauri, tämän vuoden Aalto Investment Clubin hallituksen puheenjohtaja. Ja mä oon Anna, tämän vuoden varapuheenjohtaja. Yes. Eli tosiaan tämän presiksen aikana saatte toivottavasti vastauksen kaikkeen, mitä mietitte tällä hetkellä liittyen AIC:hen yleisesti ja hallitushakuun. Ja lopuksi pääset esittämään kysymyksiä, jos joku jää ilman vastausta. Yes. Voi mennä seuraavaan. Yes. Eli ihan ekana kuulette vähän, että mikä AIC on ja miten tämä tarina on saanut alkunsa. Eli kaikki on lähtenyt liikkeelle noin 4 vuotta sitten, kun muutama Aalto-yliopiston opiskelija kauppiksesta silloin vielä, niin huomasi, että Aallosta puuttuu semmoinen vähän asiapitoisempi kerho, joka keskittyi sijoittamiseen ja teki sijoittamisesta helpommin lähestyttävää. Tällaisia kerhoja oli jo muissa yliopistoissa Suomessa, mutta silti Aallossa, Suomen ykköskoulussa, ei ollut tällaista kerhoa. Ja sitten nämä meidän perustajat sai ajatuksen, että nyt me perustetaan tämä Aaltoon. Nämä oli muutama opiskelija, jotka sai tämän idean, ja sitten he lähti rekrytoimaan samanhenkisiä ihmisiä ympärille, ja niin sai alkunsa AIC:n ensimmäinen hallitus. Ja tosiaan tästä on 4 vuotta, ja nyt meidän 2023 vuoden hallitus on järjestyksessään 4, ja välittömästi tämän tapahtuman jälkeen alkaa 5. rekrytointi. Ja mitä tässä välissä on tapahtunut? AIC on järjestänyt useita kymmeniä eri sijoittamiseen liittyviin aiheisiin liittyviä tapahtumia. Kaikki yhdistää lämminhenkisyys, helposti lähestyttävyys ja hyvä laatu. Yes, sit ihan lyhyesti tämmöiset. Eli AIC:n visiona on sellainen maailma ja yhteiskunta, jossa kaikki tietäisi sijoittamisesta sen verran, että tietäisi vastauksen 2 kysymykseen. Eli 2 asiaan, mitä voisi muuttaa sijoittamisella. A, omaan elämään, siihen, että sä tiedät, että miten sä pystyt vaurastumaan sijoittamalla ja hankkimaan taloudellista itsenäisyyttä. Ja 2, se, että miten sä pystyt sijoittamalla vaikuttamaan maailmaan ja miten sijoittaminen vaikuttaa yhteiskuntaan meidän ympärillä. Ja miten me pyritään pääsemään tähän meidän toiminnan kautta, eli meidän missio on, että me järjestetään tapahtumia, jossa käydään keskustelua näistä aiheista, johon on tervetulleita kaikki lähtötasosta riippumatta ja tuodaan yhteen ihmisiä, joita kiinnostaa samat asiat. Jep. Ja sitten tämän meidän historiapläjäyksen jälkeen niin voidaan vähän katsoa, että mitä me sitten niin käytännössä tehdään. Ja tässä vuosien varrella me ollaan ehditty järjestää tosi monta erilaista tapahtumaa. Kaikki on liittynyt jollain tavalla sijoittamiseen, mutta sitten se teema ja puhujat on aina vaihtunut. Tuolla näette, meillä on ollut Mimmit sijoittaa podcastin kanssa yhteistapahtuma. Sitten ollaan käyty vähän läpi Venture Capital eli VC-sijoitusmaailmaa ja sitten meidän tällaisten asiasisältöisten tapahtumien lisäksi meillä on ollut myös AIC Summer Evening Aalto-Esin kanssa ja siellä me oltiin vaan hengailemassa, meillä oli hyvät tarjoilut ja hyvä bändi esiintymässä, joten kaikkea tällaista ollaan tehty vuosien varrella. Ja voitaisiin seuraavaksi katsoa, että mitäs me ollaan ehditty sitten tämän vuoden aikana toteuttaa. Ja tämä vuosi on ollut aika tapahtumarikas. Meillä on ollut, olisiko ollut 10 tapahtumaa yhteensä tänä vuonna. Ja tuolta näette, meillä on ollut esimerkiksi sukellusta ESG-maailmaan. Meillä on ollut NFT Lounge ja sitten meillä on ollut Exku esimerkiksi Varman toimistolle, joka on yksi meidän yhteistyökumppaneista. Ja meidän tämän vuoden tähän mennessä kohokohtana on ollut Student Investment Summit, joka me järjestettiin tänä kesänä Kulosaaren kasinolla. Meillä oli 3 ruokalajin illallinen ja ihan huippupuhujat siellä. Ja ensi vuonna tulee sitten seuraava Student Investment Summit. Vink vink. Hyvä, voidaan mennä seuraavaan diaan. Ja tästä itse asiassa näette pienen sneak peekin meidän Student Investment Summitista. Jos ette päässyt paikalle vielä, niin tässä näette, että millainen se sitten oli.
Jep. Yes. Siellä oli sellaista ensi vuonna uudestaan. Yes. Eli nyt olette kuullut vähän historiaa, vähän taustaa, mistä tämä kaikki on lähtenyt liikkeelle. Anna kertoi just, että mitä me tehdään, mitä me on tehty vuosien saatossa. Ja nyt mä kerron seuraavaksi vähän, että miten tämä kaikki sitten konkreettisesti käytännössä tapahtuu. Siinä näette ihan nopeasti meidän tämän vuoden hallituksen. Tuutte tapaamaan kaikki vielä tämän illan aikana, niin kaikki tulee esittelemään itsensä tässä presiksen lopussa. Ja sitten ihan silleen käytännön tasolla, että mitä tämä työskentely AIC:ssä on ja mitä se tarkoittaa, että sä oot AIC-hallituksessa. Eli tosiaan nyt syksyn aikana tullaan rekrytoimaan uusi hallitus tässä seuraavan vajaan kuukauden sisällä. Ja sen jälkeen sitten alkaa niin sanottu onboarding-vaihe, eli vähän perehdytetään uutta hallitusta niin siihen, mitä on olla AIC-läinen. Niin sitten sen jälkeen, kun vuodenvaihteessa hallitusvastuu vaihtuu ja uusi hallitus aloittaa työnsä, niin sen jälkeen aletaan järjestää tapahtumia, suunnittelee, että mitä halutaan vuoden aikana tehdä, mitä halutaan kehittää, mitä halutaan tehdä eri lailla kuin toinen vuosi. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että järjestetään virallisia kokouksia, mitä on ehkä silleen keskimäärin 2-3 viikon välein. Ja sitten sen lisäksi projektikohtaisesti aina niin mitataan pienemmissä tiimeissä, esimerkiksi yrityssuhdetiimi ja niin markkinointitiimi mittaa sitten aina keskenään. Ja ehkä tätä kaikkea hallitustyöskentelyä yhdistää se, että me tehdään tätä tosi tiiviisti yhdessä. Et meitä on tänä vuonna ollut 10 hengen porukka ja yleisesti AIC-hallitusten koot on ollut semmoista 8-10. Et aika tiivis porukka ja tehdään tosi paljon yhdessä ja yhdessä asioita ja kaikki auttaa toisiaan. Et oppii tosi paljon kaikkea tiimityöskentelystä ja itse tekemisestä. Ja sitten meillä on iso varasto alumneja, jotka sitten aina hyppää tarpeen tullen auttamaan. Tuolla istuu jonkun verran alumneja tänäänkin. Ja niin, tosiaan meitä on 4 AIC-sukupolvea jo ollut, eli meitä on 30 niin, ihmistä, jotka on ollut joskus AIC-hallituksessa. Sieltä saadaan apua. Eli tosiaan niin kuin sanoin, niin semmoinen vajaan 10 hengen hallitus, tänä vuonna 10 henkeä ja vuosittain vaihtuu hallitus. Ja niin kun näitte tuossa edellisessä slaidissa, niin kaikilla hallituslaisilla on omat tittelit. Tuutte kuulemaan niistä vielä taas niin loppupresiksestä, että mitä eri vastuualueita AIC:s on, että millaisia kaikkia asioita voi päästä tekemään. Ja sitten niin hallitusta muodollisesti johtaa aina varapuheenjohtaja ja puheenjohtaja, eli tänä vuonna minä ja Anna. Ja me on jaettu tämä johtajuus 50-50 about, ja niin me vastataan siitä, että homma pyörii hyvin. Ja sitten teitä kaikki ainakin, jotka hakee hallitukseen ja ehkä jotka miettii, että voisi sittenkin hakea hallitukseen, niin kiinnostaa, että mitä vaatii, että voi tulla AIC-läiseksi. Eli ihan sen voi sanoa, että niinku, mikä me on huomattu tässä vuosien aikana, on se, että niin AIC-hallituksiin on aina päätynyt tosi erilaista porukkaa. Tosi erilaisia persoonia, erilaisista taustoista ihmisiä. Mutta silti AIC-läisiä tuntuu, että yhdistää semmoinen tietynlainen niin, luonne ja henki. Ja niin kaikki yhdistää se, että kaikki on tosi motivoituneita ja korkean työmoraalin omaavia ihmisiä, jotka on kuitenkin silleen pilkes silmäkulmassa ja niin haluaa tehdä asioita laadukkaasti ja hyvin, mutta rennosti. Ja kaikki AIC-hallituslaiset on aina ollut valmiita sitoutumaan siihen, mihin lähtee. Eli jos hakee AIC:hen, niin sit me myös odotetaan, että siihen on valmis niin sitoutumaan ja käyttämään siihen aikaa. Tänne ei ole tarkoitus pelästyttää ketään. AIC-hallituksessa ei ole mitenkään mitään koko päivä työtä. Mitäkään sanoisi, ehkä alle 5 tuntia viikossa keskimäärin vie AIC:ssä olla aikaa. Et melkein, tai kaikki on tehnyt täyspäiväisesti aina koulua. Tosi moni on käynyt töissäkin tämän ohella. Et niin, ikinä ei ole kellään AIC:ssä olla estänyt minkään muun tekemistä. Et ainakaan sen takia ei kannata jättää hakematta, että pelkää työmäärää. Me niin, autetaan aina toisiamme ja ketään ei jätetä pulaan. Ja sitten niin, ehkä kaikista tärkeimpänä me ollaan Aalto Investment Club, mikä meinasi esim. Mut aikanaan pelottaa hakemasta AIC:hen 2 vuotta sitten, kun mä ajattelin, että en mä ole mikään sijoitusguru. Mutta sitten niin selvisi, että ei tarvitse olla sijoitusguru, että voi hakea AIC:hen, että riittää oikeasti, että te olette kiinnostuneita sijoittamisesta. Että se me vaaditaan, että on aitoa kiinnostusta sijoittamiseen, että oikeasti jaksaa järjestää niitä tapahtumia
mutta se ei ole vaatimus, että te tietäisitte sijoittamisesta etukäteen. Kenenkään ei tarvitse olla oman elämän Warren Buffett, että voi hakea AIC. Jep. Ja tässä näkyy meidän yhteistyökumppaneita. Pääpartnereina on Varma ja OP Uusimaa, ja sitten toisella puolella näkyy meidän muita partnereita, jotka on ollut vuosien varrella mukana meidän tapahtumissa. Ja sitten voit mennä seuraavaan diaan. Ja vaikka Lauri sanoikin, että me ollaan vähän tällainen asiasisältöisempi kerho, niin se ei tarkoita sitä, että me vaan pöhistää ja vertaillaan meidän jotain osakesäästösalkkuja. Keskenään ei todellakaan, vaan me tehdään myös tosi paljon kaikkea vapaa-ajan aktiviteetteja yhdessä. Tässä näkyy vähän kuvia, mitä kaikkea me ollaan tehty. Tuossa on myös AIC-juttuja, mutta ollaan pidetty hauskaa siinä samalla. Mutta ollaan myös käyty mökkeilemässä ja pelaamassa padelia ja ravintolassa ja aproilla. Ja sitten jos mennään seuraavaan diaan, niin siinä näkyy, että meidän AIC-alumnit on ollut myös tosi vahvasti mukana meidän vapaa-ajan toiminnassa. Eli hengaillaan kyllä aika paljon myös alumnien kanssa. Tuolla esimerkiksi pari vuotta sitten, olisiko ollut 2 vuotta sitten, käytiin yhdessä kokeilemaan Tribe ekaa kertaa. Ja ollaan käyty myös mökkeilemässä ja terdellä ja ollaan käyty tekemässä ihan kaikkea maasta taivaaseen. Mua jopa pelottaa ajatella, että kuinka paljon me ollaan hengailtu. Eli iso perhe tulee tämän AIC:n mukana. Joo. Ja sitten me voitaisiin pyytää meidän tämän vuoden AIC-hallitus tänne lavalle. Niin voitaisiin esitellä vielä kaikki yksi kerrallaan. Eli nyt pääsette vähän näkemään, että mitä pestejä meillä on tänään tai tänä vuonna ja ketkä sitten niitä tehtäviä ja taskejä tekee. Hyvä. Iso jengin kasassa. Ensimmäisenä meillä on Lauri. Lauri voi vähän kertoa, että mitä sä oot tehnyt täällä. Joo, eli tosiaan mä oon toiminut tämän kerhon puheenjohtajana. Mä oon toista vuotta AIC:ssä. Mä olin viime vuonna yrityssuhdevastaavan tehtävässä ja oli niin kivaa, että halusin jatkaa toiselle vuodelle ja nyt sitten puheenjohtajana tänä vuonna. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa? Me on Annan kanssa yhdessä hoidettu sitä, että tämä kerho pyörii. Me suunnitellaan, mitä me tehdään pidemmällä aikavälillä ja meidän tavoitteita, järjestetään hallituksen kokouksia, kaikkea tällaista käytännön juttua, mitä tarvii siihen, että tällainen 10 hengen porukka toimii ja saadaan asioita aikaan ja kehitytään. Ja hoidetaan myös kaikkea hallinnollista, budjetteja, vuosikokouksia, tällaista. Ja niin, tärkeää on myös ollut se, että me huolehditaan niin omalta osaltamme siitä, että meidän kaikki hallituslaiset voi hyvin ja autetaan aina, jos tarvii. Sitten me on myös jaettu niin vähän näitä meidän vastuualueita, että keistä hallituslaisista ja missä tiimeistä kumpikin vastaa, että pysyy selkeänä. Mä oon esimerkiksi niin tehnyt yrityssuhteita yrityssuhden vastaavan kanssa ja niin hoitanut Student Investment Summitia Nooran kanssa, joka oli siitä vastuussa tänä vuonna. Joo, kiitos Lauri. Mikä on ollut sun lempi AIC-muisto? Vaikea kysymys, kaikkia kivoja hetkiä on ollut niin paljon, mutta ehkä toi tämän vuoden Student Investment Summit, me tehtiin sitä kauan, me aloitettiin sen suunnittelu heti alkuvuodesta ja se oli tuossa pari viikkoa sitten elokuussa tällainen pitkäjänteinen prosessi, jota suunniteltiin ja toteutettiin, niin kaikki meni siellä niin hyvin, niin se oli kiva. Ja sitten kaikki meidän mökkireissut sekä meidän hallituksella että meidän viime vuoden hallituksella, niin ne on jäänyt lämpimänä mieleen. Sitten ehkä niin kuin ylipäätään koko tältä 2 vuoden matkalta, minkä on ollut AIC:ssä, niin ehdottomasti pitkällä tähtäimellä arvokkain asia on ollut ne ihmiset, mitä on saanut ympärille tästä. Niin kuin Anna sanoi, että tästä tulee iso perhe. Meitä on se 30 AIC-läistä, mitä on ollut historiassa, niin tutustunut kaikkiin tosi hyvin ja kaikista on tullut läheisiä ystäviä. Kiitos. No niin, sitten meillä on Anna, meidän varapuheenjohtaja. Haluaisitko vähän kertoa, mitä sä oot tehnyt tänä vuonna? Joo, eli aika samoja juttuja kuin Lauri tuossa äsken listasi, mutta niin kuin Lauri sanoikin, että me ollaan jaettu meidän vastuut, niin mun vastuulla on ollut sitten sometiimi, viestintä, meidän head of content,
ja meidän tapahtumat. Eli vähän tällainen luovempi puoli. Joo. Ja sitä mä oon tehnyt. Ja sitten myös järkkäillyt totta kai meidän palsuja yhdessä Laurin kanssa. Mikä on ollut sun mielestä parasta AIC:ssä tämän 2 vuoden aikana, minkä sä oot ollut? No niin, mähän on AIC:ssä varmaan koko mun opiskeluajan, mitä mä oon täällä opiskellut. Niin siis ylivoimaisesti ihmiset. Mä oon saanut tosi paljon apua kouluhommissa, työnhaussa ja muutenkin niin kuin sellaista henkistä tukea tosi paljon ja urheilukavereita, että tavallaan kaikki mitä sä kaipaat tai mitä mä olin kaivannut, niin mä löysin täältä. Se on ollut parasta. Yes. Sitten seuraavaksi lähdetään meneen yksi kerrallaan meidän hallituslaisiin. Kaikki saa kertoa vähän omasta roolistaan ja vähän itsestään. Ja sitten me Annan kanssa kysellään vaikeita kysymyksiä. Ja ekana vuorossa Jasmin. Jes, moi kaikki. Eli mä oon Jasmin. Mä oon 3. vuoden markkinoinnin pääaineopiskelija ja meidän AIC:ssä mä oon kanssa osa meidän markkinointitiimiä. Ja toi mun titteli tarkemmin on toi brändi- ja visuaalivastaava. Elikkä mun tehtäviin käytännössä siis kuuluu, että mä teen noi kaikki tommoset graafiset visuaalit someen, esimerkiksi nämä mainokset, Instagram-storit ja vastaavat. Ja yritän siinä samalla aina pitää mielessä, että ne kaikki mitä meiltä tulee ulospäin niin kuin someen ja muualle, niin olisi meidän brändien ja arvojen ei vastasta, kun mukaista. Ja mä myös hallinnoin noita meidän some-akkontteja suurinta osaa, esimerkiksi Instagramia, Facebookia, TikTokia. Kiitos. Osasitko sä käyttää Canvaa ennen kuin sä aloitit tämän roolin? Kyllä mä jonkun verran osasin, mutta mun Canva-skillsit on kyllä kehittynyt tosi paljon tämän roolin aikana. Et jos kiinnostaa vaikka olla meidän niin kun visuaalibrändi vastaava, niin ei kyllä tarvitse olla mikään Canva-maisteri etukäteen. Et siinä tekemällä kyllä oppii tosi paljon. Kiitos. Voidaan mennä seuraavaan. Yes. Moro. Sori, pieni flunssa ollut päällä. Joo, mä oon Tuomo, 3. vuoden rahoituksen pääaineopiskelija. Mun rooli AIC:ssä on ollut talousvastaava ja niin sanottujen operaatiopuolella myös ollut mukana. Mitä käytännössä tarkoittaa, niin talousvastaava aika itseään selittävä termi, eli ollut mukana meidän taloudellisen tilanteen käytännössä suunnittelussa ja totta kai se seurannassa, että day to day jos miettii, niin esimerkiksi meidän maksuliikenteen hoitamista suuntaan jos toiseen. Operaatioiden puolella sitten päässyt paljon mukaan tähän tapahtumien käytännön puolen suunnitteluun, esimerkkinä justiinsa ruokapuolta paljon plänitty yhdessä muiden suunnittelijoiden kanssa, eli aika monipuolisesti päässyt hyvin erityyppisiä hommia tekemään tässä roolissa. Yes. Siitä osaisitko sä sanoa joku yksittäisen lempi AIC-muiston? Joo, toi on klassikko paha kyssäri, klassikko vastaus paljon hyviä muistoja, jos pitää joku poimia. Niin varmasti tuolta enemmän mennään hengailupuolelle, niin meidän eka mökkireissu viime talvena oli erittäin hauska kokemus, pääsi tutustumaan eka kertaa vielä entistä paremmin muihin hallituslaisiin, hengailemaan ja pitää hauskaa, niin sen voisin nostaa tässä kohtaa esiin. Yes, kiitos. Voidaan mennä sitten seuraavaan. Jes, moikka kaikille munkin puolesta. Mä oon Iida, tokan vuoden ISM-opiskelija ja mä oon tämän vuoden viestintä- ja blogivastaava, joka tarkoittaa sitä, että mä työskentelen tosi paljon niin kun, muun muassa Jasminin kanssa yhteistyössä, että kirjoitan tekstejä paljon ja sitten Jasmin julkaisee niitä. Ja just infoon opiskelijoille tulevista tapahtumista ja koitan tehdä mielenkiintoisia tapahtumakuvauksia niihin ja kertoa ilmoittautumisista ja sitten muusta somesisällöstä, kaikesta kirjallisesta matskusta yleisesti aika paljon vastaan. Ja sen lisäksi mä kirjoitan blogia
En tiedä, oletteko käynyt lukemassa meidän AIC:n nettisivuilta blogia, mutta siellä on tosi paljon mielenkiintoisia artikkeleita liittyen erilaisiin aiheisiin, niin suosittelen, että tänä vuonna vastaan siitä. Ja sitten on myös yhteydessä niin kuin aallon sisällä eri koulujen ja kiltojen välillä, että pääseekö esimerkiksi niin kuin mainostamaan vaikka teekkarikanaviin tai artsikanaviin, niin koitan parhaani olla heihin yhteydessä kanssa. Yes. Joo, kiitos. Mikä on ollut sun lempiblogi, minkä sä oot kirjoittanut? No, pakko sanoa se eka kyllä. Mua jännitti tosi paljon, mä en ole ennen ikinä kirjoittanut blogia. Mikä se oli? Mitä? Mikä sen nimi oli? Se oli, että sijoittajan mieli, FOMO, tunteet ja harhakuvitelmat. Joo. Ja mä en ole ikinä ennen kirjoittanut blogia, ja mitä nyt äikän kursseilla mä tykkäsin kirjoittaa, että se oli mun juttu. Niin se oli ehkä niinku mun lemppari. Ja sitten, joo. Yes, kiitos paljon. Voidaan mennä seuraavaan. Joo, eli mä oon tosiaan Joonas, mä oon kanssa tokan vuoden ISM-opiskelija ja mun AIC-roolissa tänä vuonna on ollut kaksi osaa, eli on ollut toi community ja sitten on ollut toi IT. Se mitä toi community käytännössä on, mä oon ollut vastuussa meidän sisäisten tapahtumien ja hengailujen järkkäämisestä ja sitten myöskin alumneille tapahtumien järkkäämisestä. Sekä myöskin nyt tänä vuonna, kun meillä on alkanut tämä laajempi AIC-community, niin esimerkiksi kaikki te, että voit tulla pelaamaan vähän rennommissa meiningeissä, vaikka paadeliin tai joogaamaan tai brunssille, niin mä oon vastuussa myöskin niiden järkkäämisestä. Ja sitten esimerkiksi meidän mökkireisut, mitä tuossa kehuttiin. Ja sitten tämä IT-puoli, niin mä oon ollut vastuussa käytännössä meidän nettisivuista, ja esimerkiksi tapahtumatekniikasta, aina jos mikki menee jossain, niin sitten se on aina meikäläinen. Ja, joo. Ja sitten tapahtumien ilmoittautumista on myöskin ollut siinä samassa. Ja aika laajallisesti päässyt olemaan kaikessa mukana, että tehtävät ei rajoitu pelkästään näihin tiettyihin juttuihin. Joo, kun me tuossa alussa sanottiin, että minä ja Lauri pidetään huoli siitä, että tämä kerho pyörii, niin se on myös Joonas. Koska me ei saataisi tätä näyttöä päälle, me ei saataisi tätä tykkiä päälle, me ei saataisi yhtäkään mikkiä toimimaan, jos meillä ei olisi Joonasta. Onko joku kysymys Joonakselle? Joo, just noin kuin Anna sanoi, me oltaisiin ihan mankelissa, jos Joonaksen tekniikkataito ei olisi ollut tänä vuonna. Mutta vielä yksi kiperä kysymys Joonakselle, että niin, mikä sinut on yllättänyt AIC:ssä? Jos sä mietit, mitä sä tiesit AIC:stä, kun sä hait, ja mitä sä tiedät nyt, niin mikä on yllättänyt sut? Mä yllätyin siitä, että miten niin kuin lämminhenkinen niin kuin porukka tämä on, niin kuin myöskin alumnit ja sitten koko hallitus. Et se on niin kuin tuntunut tavallaan niin kuin toiselta perheeltä, että se on ollut tosi siistiä, miten helposti siihen on päässyt mukaan ja miten lämminhenkisiä kaikki on ollut. Yes, kiitos. Voidaan mennä Katri. Ihana kommentti, Joonas. Moi, mä esittelin itteni jo, mutta mä oon tosiaan Katri ja mä oon meidän tämän vuoden tapahtuma vastaava. Ja oon siis 3. vuoden ISM-opiskelija, eli mä hain AIC:hen mun tokana opiskeluvuonna. Mun pesti on pitkälti sitä, että kun tapahtuma on tulossa, niin mä kontaktoin puhujia. Joskus se nappaa nopeasti, joskus ei, niin se vähän vaihtelee, että kuinka kauan siinä menee. Ja sit lisäksi mä oon päässyt tänä keväänä tosi paljon suunnittelemaan ruokia, mikä on ihan mun lempijuttu. Toivottavasti tänäänkin pokeballit maistuu. Ja Tuoma sit vähän on ollut siinä mukana myös, varsinkin siinä niinku operationaalisessa puolessa siinä. Ja sitten tapahtumien aikana niin katselen, että kaikki sujuu hyvin ja jos jotain mankelia tulee, niin mä oon sitten yleensä siinä katselemassa, että miten hoidetaan. Joo, kiitos. Mikä on ollut sun lempitapahtuma, mitä me ollaan järjestetty, jos Student Investment Summitia ei lasketa? No, musta Student Investment Summit oli tosi kiva, mutta mä en ollut itse siinä päävastuussa, kohta näette, että kuka oli. Niin, no mun on ehkä jopa pakko sanoa, että tää Infoilta. Et mun mielestä tänään oli tosi hyvät puhujat ja mun mielestä oli ihanaa, kun on uusia tavallaan opiskelijoita ja tosi paljon sellaisia, jotka ei ole ennen käynyt meidän tapahtumissa. Niin jopa ehkä tää Infoilta voisin sanoa. Joo, kiitos paljon. Voidaan mennä Joeliin. Jes, moikka kaikille. Joel on nimi ja 3. vuoden taloustieteen opiskelija. Ja niin kuin Katrikin tuossa sanoi, niin hain myös tokana vuonna tänne AIC:hen mukaan ja hetkeäkään en ole kyllä katunut, että ihan loistava valinta. Mutta se mitä omiin hommiin kuuluu, niin yrityssuhteet, siinä on paljon tekemistä ihan laidasta laitaa, että siis tiivistettynä yritysten kanssa
yhteydenpitoa, uusien partnereiden hankkimista, nykyisten partnereiden pitämistä tyytyväisenä, että se pääsee tavallaan aika laajasti tekemään. Ja se, minkä takia yritykset ja kumppanit on meille tärkeitä, niin totta kai saadaan mielenkiintoisia puhujia, saadaan mielenkiintoisia yrityksiä, mutta myös se, että saadaan rahaa tänne meidän kerholle. Että tavallaan jos meillä ei sitä ole, niin eihän me pystytä mitään järkkäilemään. Että se on sillä ihan tärkeä juttu. Ja se, mistä on tässä hommassa tykännyt, niin pääsee kanssa oppimaan paljon, että esimerkiksi neuvottelemaan yritysten kanssa, myymään AIC:tä, esiintymään. Ja ne on semmoisia taitoja, mistä varmasti on hyötyä, että tekee sitten jatkossa elämässä ihan mitä tahansa, niin se on ihan niin kuin hyviä taitoja osata ja tässä hommassa pääsee kyllä niissä kehittymään. Että voin suositella kovasti. Yes. Mikä sun mielestä on ollut parasta tämän hallitusvuoden aikana? No vaikea kysymys taas, ja ehkä kliseinen vastaus, mutta vastaan kuitenkin, niin kyllä se on tämä porukka, mikä tässä on ympärillä. Että sillä niin kuin sanotaan, että no meidän hallitus ollaan tosi paljon vietetty aikaa keskenään, mutta myös kaikki alumnit, joihin päässyt tutustumaan, niin huikeata porukkaa ja ollut kyllä aina hauskaa ja itse asiassa yllättävän paljonkin on sit niinku nähty, mikä on ollut vaan siis hyvä asia, mutta niinku tosi hyvä verkosto ja myös sillä niinku tulevaisuuden kannalta varmasti hyötyä, että AIC:n alumneistakin löytyy aika kovaa tekijää joka lähtöön ja niin myös tästä hallituksesta. Että sanotaan, että semmoisia tyyppejä, jotka on hyvä tuntea. Yes, kiitos. Yes, eli tosiaan meikä on Otto. Mä opiskelen toista vuotta ja pääaineena on laskentatoimi. Meikän titteli AIC:ssä on Head of Content. Ja niin kuin näistä härpäkkeistä saattaa näkyä, niin yksi mun suurimmista töistä, mitä mä aina täällä puuhastelen, on valokuvaaminen ja videokuvaaminen tapahtumissa. Ja sitten myöskin niiden kuvien ja videoiden jälkieditointi. Sen lisäksi mä myöskin kuvaan kokonaan nämä tapahtumat, kun puhujat puhuu. Tuolta löytyy 2 kameraa, moikka YouTube. Ja mitä muut mä oon päässyt tekemään, niin mä oon päässyt esimerkiksi tekemään promomateriaalia vaikkapa meidän Student Investment Summitista. Ja yhdelle meidän yhteistyökumppanille Varmalle myöskin tuossa alkuvuonna pääsin tekemään semmoisen lyhyen teaserin heidän kesätyöpaikoistaan. Eli kaikkea siistiä, kaikkea mikä liittyy valo- ja videokuvaamiseen. Joo, kiitos Otto. Miksi sä hait AIC:hen? Tosi hyvä kysymys. Mä hain AIC:hen, koska ensinnäkin mä oon kiinnostunut sijoittamisesta. Hirveästi en siitä tiedä, mutta kiinnostusta löytyy sitäkin enemmän. Ja sitten mä halusin löytää samankaltaista seuraa, joiden kanssa voi jutustella myöskin sijoittamisesta ja kaikesta, mitä tähän skeneen liittyy. Ja sitten yksi kans tärkeä juttu, minkä takia mä päätin hakea, oli se, että mä harrastin valokuvaamista jonkun verran jo ennestään. Sitten mä ajattelin, että sijoittaminen kiinnostaa. Vitsi, mitä siistiä, että pääsee yhdistämään ne molemmat. Niin kuin valokuvaa ja sijoitushommelet, duunaa, siistejä juttuja. Sen takia mä hain. Joo, kiitos. Hyviä vastauksia kaikilta. Ja meistä puuttuu tosiaankin yksi. Ja Noora on työmatkalla, niin hän lähetti tuolta tuollaiset terveiset. Head of IT hoitaa. Moi! Terkut lentokentältä. Mä en valitettavasti pääse olemaan siellä tänään, mutta haluan silti kertoa tosi mielelläni vähän itsestäni ja mun roolista teille. Eli mä oon Noora. Mä oon meidän Head of Growth tänä vuonna ja samalla myöskin Tutalla maisteriopiskelijana sekä mä vedän Slashissa meidän kumppanuustiimiä. Ja mitä mun AIC-rooli tarkoittaa on siis se, että mä järjestän meillä Student Investment Summitia, joka on meidän vuoden isoin tapahtuma ollut nyt muutaman vuoden ajan. Ja se on semmoinen illallistapahtuma noin 150 hengelle. Ja sen lisäksi mä oon myöskin käynnistänyt meidän kansainvälisiä suhteita. Ja tarkoitus on se, että me ehkä ensi vuonna voitaisiin uuden hallituksen voimin, eli ehkä teidän voimin sit lähtee myöskin tekemään ulkomaan exku AIC-porukalla. Ja miksi mä oon tykännyt AIC:stä on se, että
tähän tiimiin on ihan superhelppo ja ihana tulla. Meillä on tosi loistava tiimihenkilö koko vuoden. Ja myöskin silleen maisteriopiskelijana ja myöskin tekniikan opiskelijana on ollut tosi kiva ja helppo syöhtää messiin. Eli jos opiskelet tekniikkaa tai olet jo maisterivaiheessa, niin voin ehdottomasti suositella. Että Aisen hommat on semmosia, että saa ottaa paljon omistajuutta ja laittaa oman kädenjäljen näkyviin, mutta sitten samalla tiimi tukee aina kun se tarvitaan, ja meillä on myös ollut ihan superhauskaa. Ja sitten mulla pyrittiin myös miettimään, mikä on mun vuoden lempikohta tai hetki Aiseessa. Ja mun kyllä täytyy sanoa, että se oli se, kun oli AIC:n se Student Investment Summit alkanut tänä vuonna. Me istuttiin kaikki Kulosaaren kasinossa, aurinko alkoi laskemaan, kaikki oli mennyt hyvin ja jengi viihtyi. Siinä me vähän nautittiin hyvää illallista ja meidän tiimi pystyi niin samalla myös nautti itse meidän omasta tapahtumasta. Siinä missä yleensä meidän tapahtumissa on aina kiva hulina ja päästään itse myös järkkää tosi aktiivisesti. Niin se oli semmoinen hetki, missä tuntui, että ei vitsi, me ollaan tämän tiimin kanssa tehty niin hyvää duunia ja ihana vaan nauttia. Yes. Nyt te olette saanut lyhyen esittelyn kaikista meidän hallituslaisista. Annetaan aplodit meidän hallituslaisille. Me jäädään Annan kanssa tähän hetkeksi vielä hölisemään. Yes. Kiitos. Muut hallituslaiset voi palata päkkärille. Me jatketaan Annan kanssa vielä hetki. Ja jos saa sieltä vanhalta sedältä seuraavan slaidin. Yes. Eli nyt on käyty läpi aika kattavasti sitä, mitä AIC on, mitä me on tehty ja ketä tässä on. Ja nyt viimeisenä käydään läpi sitä, että mitä nyt seuraavaksi tapahtuu. Kuten sanottu, me aloitetaan AIC:n uuden hallituksen rekrytointi heti tämän tapahtuman jälkeen. Ja nyt me kerrotaan vielä tarkemmin, miten se tulee tapahtua. Se oli pois päältä. Tässä näkyy kaikki meidän roolit, mitä meillä on tarjottavana ensi hallituskaudelle. Tosiaankin periaatteessa kaikki maan ja taivaan väliltä, paitsi puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja, meillä jatkaa aina edellisestä hallituksesta niissä rooleissa olevat. Eli ensi vuonna meidän hallituksesta 2 jatkaa. Ja jos sais toisen seuraavan slaidin. Jep. Eli tosiaankin meidän haku aukeaa tänään ja se sulkeutuu 23.9. kello 12 yöllä. Ja siinä ensimmäisessä haastattelussa, tai ei haastattelussa vaan hakemuksessa, niin pyydetään teitä vaan kirjoittamaan lyhyt hakemus. Ei ole mikään työhakemus, ei tarvitse kirjoittaa A4 verran tietoa, vaan ihan lyhyesti kertoa itsestään ja miksi haluaisi ja sopisi AIC:hen. Yes. Saaksit vielä seuraavan slaidin? Yes. Eli tosiaan vielä siitä, että miksi kannattaa hakea AIC:hen. Me ollaan Annan kanssa tosiaan oltu molemmat tässä 2 vuotta. Ja niin kuin Anna sanoi, käytännössä koko meidän opiskeluaika, että me niin orientaatioviikolla niin päädyttiin hakemaan AIC:hen tässä samassa kohtaa. Ja nyt me kirjoitetaan kandiin, että niin about koko aika oltu, että ollaan tykätty. Ja mun mielestä ainakin, tai mä koen, että mä oon oppinut ihan valtavasti tästä 2 vuodesta. Mä oon päässyt tekemään tosi erilaisia juttuja, semmoisia juttuja, mitä ei ole ikinä ennen tehnyt. Ja mun mielestä tässä, kun pääsee tekemään semmoisia juttuja ja saamaan niin paljon vastuuta, mitä ei tässä kohtaa oikein esimerkiksi työelämästä voisi saada. Meillä on kerho, jolla on oikeaa rahaa, meillä on liikevaihtoa, meidän pitää tehdä asioita järkevästi, meidän tapahtumiin tulee 10, ellei yli 100 ihmistä, ja asioiden pitää oikeasti hoitua. Ja että pääsee tekemään semmoisia isoja kokonaisuuksia ja hoitaa isoja asioita ja ideoimaan ennen kaikkea. Ja siitä, niin kuin tuossa monta kertaa jo kävi ilmi, niin kyllä myös se, että tässä saa mahtavia ystäviä ja niin kuin aika moni sanoi, että niin toisen perheen, niin ei ole yhtään huono syy hakea sekä. Joo, voidaan ottaa seuraava. Ja tässä näkyy vähän aikataulua, eli jos siitä hakemuksesta pääsee ekalle kierrokselle, niin ensimmäinen kierros on etähaastattelu,
Ja tuossa on päivämäärät, eli 26.9.–29.9. Ja toinen haastattelukierros, jos pääsee ensimmäisestä eteenpäin, niin on sitten livenä. Ja päivämäärinä on 2.–6.10. Ja molemmat haastattelut on yleensä noin 20–30 minuuttia. Eikä ole pelottavia, ei ole mikään keissihaastattelu, vaan kysellään vaan teistä ja yritetään tutustua vähän paremmin. Joo, ja ennen kuin mennään tuohon meidän loppuhuipennukseen, niin muutama juttu, minkä haluan vielä sanoa tässä kohtaa, niin hakekaa rohkeasti. Jos teitä yhtään kiinnostaa tai tuntuu, että tämä voisi olla kiva juttu, niin laittakaa se hakemus sinne. Siinä ei mene kauaa, ei tarvitse kirjoittaa mitään romaania tai mitään niin konsultitalon coverletteriä, vaan kirjoitatte tekstin ja kertokaa siinä itsestänne. Älkää kirjoittako mitään CV-referaattia, vaan kertokaa itsestänne, millainen te olette ihmisenä ja miksi sopisitte AIC:hen ja katsokaa, miten käy. Jos yhtään kiinnostaa, niin hakekaa, niin jos ette hae, niin tuutte katuun myöhemmin. Ja no sitten, ei. Voi katu. Ja sitten vielä se, että niin, onko täällä teekkareita tai artsilaisia? On. Me tarvitaan lisää teekkareita, kaikkia teekkareita. Tämä ei ole vain rohkaistaan. kauppislaisten kerho. Et vaikka nimestä voisi ajatella Aalto Investment Club, että tämä on niinku Aalto Financein rahoituksen opiskelijoiden jatke, ei, vaan niin kaikki Aallon opiskelijat on lämpimästi tervetulleita ja me ollaan koko Aallon kerho. Näytetäänkö me video? Näytetään video. Joo. Yes. Siinä oli vähän highlightteja meidän vuodesta tuolta rennommalta puolelta. Sitten meidän kalvosulkeiset oli tässä ja nyt on kysymysten aika. Vaikka oli paljon asiaa, niin on ihan mahdollista, että johonkin ei ole vastattu. Niin teillä on edelleen se Presemo. Siellä on nyt uusi kysymysboksi, johon voi laittaa kysymyksiä meille. Tai sitten tässä kohtaa voi myös ihan vain spontaanisti nostaa käden ylös, jos on jotain kysyttävää. Me vastaillaan mielellämme. Ollut vissiin tyhjentävä presis. Vinkit hallitushakuun tuli tässä vielä kysymyksenä. Siihen on aika vaikea antaa mitään tyhjentäviä vinkkejä, niin, koska ei ole mitään niin kuin yksittäistä spesifiä ihmistyyppiä, mitä me etsitään. Niin, mun niin kuin vinkki, minkä voi antaa, on se, että olkaa oma ittenne. Antakaa siinä hakemuksessa näkyy se, millaisia te olette ihmisenä. Ja samoin kun te tuutte haastatteluun, niin monelle voi olla eka kunnon haastattelu, mihin tulee, mutta tulkaa silti niin kuin rentona ja olkaa oma ittenne. Sillä pääsee pitkälle. Joo, ehkä yhtenä vinkkinä, että ei haeta tietoa, että minkä ikäisenä olette aloittanut sijoittaa ja kuinka paljon, mutta kannattaa niin kuin kertoa, että sijoittaminen kiinnostaa. Joo. Tämä on ollut tosi tyhjentävä ja tosi pitkä tapahtuma. Ihanaa, että olette jaksanut näin pitkään. Ja onko siellä muita kysymyksiä? Ei ainakaan Presemosta, tuleeko jollain vielä mieleen jotain? Sieltä. Joo, jokainen hallitus saa päättää oman merchin. Eli tänä vuonna meillä oli myös kollarit ja avaimen perää ja noin pikepaidat. Lippikset. Joo. Tuleeko vielä jotain? Ei varmaan. Ei taida. Hyvä. Sitten. Me halutaan kiittää teitä. Oli ihana nähdä niin paljon ihmisiä täällä ja niin paljon uusia kasvoja. Ja, mä kiitän itteni puolesta ja meidän koko tiimin puolesta. Toivottavasti mahdollisimman moni teistä hakee meidän hallitukseen. Joo, lämmin kiitos kaikille. Munkin puolesta mahtavaa, että olette ollut meidän kanssa koko illan ja ollut kiinnostuneita. Ja
kuten Anna sanoi, toivottavasti mahdollisimman moni teistä päätyy hakemaan hallitukseen. Et heti kun menee kotiin, niin voi kirjoittaa hakemuksen ja laittaa sen tulee. Mutta tässä on myös aikaa, että ei ole kiire. Me muistutellaan kyllä tuolla kanavissa sitten, kun Dedis lähestyy. Mutta lämmin kiitos mun puolesta, meidän koko hallituksen puolesta, koko Aalto Investment Clubin puolesta, että olitte täällä tänään. Ja vaikka meidän virallinen ohjelma loppuu, niin täältä ei ole kiire pois. Meitä on täällä koko meidän hallituspaikalla, täällä on alumneja, myös AIC-merchit päällä, niin tunnistatte meidät, niin tulkaa juttelemaan, tulkaa kyselemään, mikä vaan mietityttää, jos on jotain kysyttävää vielä, tai haluatte vaan kuulla meidän juttui, mitä me on tykätty AIC:stä. Niin jääkää tänne, voitte myös minglailla keskenänne, meidän tapahtumien idea on, että oppii tuntee uusia ihmisiä, niin ei ole kiire pois, että tulkaa nykäiseen hihasti, jos tulee jotain mieleen. Ja viimeisenä asiana te saatte kohta haalarit, tuolla on meidän haalarimerkkejä myynnissä, niitä voi tulla ostaan. Tällainen viimeinen mainos vielä loppuun. Yes. Kiitos. Kiitos.